Oikein hyvää lauantai-iltaa täältä Videospacein toimituksesta. Todellakin se on lauantai täällä nyt ja on 35. sitten 2026 ja myös paljon onnea kaikille, jotka ovat tänään päässeet koulusta kesälomalle tai kautta valmistuneet. Tai myös kaikille paljon superisti onnea niille, joilla on vaikkapa sukulaisia siellä sitten, jotka ovat valmistuneet tai lapsia ja missä kaikessa sitten on joo. Täältä tosiaan ei ole meikäläisellä mitään sen kummempaa juhlaa sitten ollut tässä, mutta onhan se aina juhlaa, kun pistetään striimi päälle. Ja nyt otan ihan rennosti ryhnytän tässä tossa huomaatte on tässä Lepolassessa perkale tällä lailla ja näköjään musiikki puuttuu introsta. Oliko näin? Mitenkäs se nyt niin oikein tapahtui saakeli musiikki intro helveti soikoon saakeli perkele. Mitäs? Jaa, kato. Noniin. Joo, mulla oli näköjään toi jostain syystä toi intro ääni pois päällä, mutta ei se mitään. Siinä teille kyllä se musiikki sieltä tallessa vielä on hieno Karon tekemä musiikki ja se onkin hyvä aasinsilta sitten tervetuloa sanoa myös Merina von Ruttenhjelmille siitä sitten koska Merina näytteli tossa meidän filmissä tossa. Bring me the blood of werewolf, totta kai. Noniin, se saatiin pois. Tein äsken Clintin Eastwoodin 96-vuotias juhlalive. Aha, onks Clintti täyttänyt nyt 96 vuotta? Aila tehty Ville-live taas tulissa, kun outo nojatuoli Mikäs tässä on outoa tässä nojatuoli? Ai vitsi, se onkin hieno. Jos saadaan AI tekemään näin realistista videokuvaa, niin voit olla siitä varma, että meitsi voisi vaan katsoa vieressä juo kaljaa saakeli. Antaa AIin jauhaa uutta liveä tulille kyllä. Mikä tässä nyt niin outoa on tässä? No, tää on siis, mä oon makuuasennossa, mutta tää taipuu kyllä toiseenkin asentoon sitten kyllä. Jaha, Jaatesakarilla meni leffasuunnitelmat vituksi. Piti vuokrata muun muassa Hooperin Invaders from Mars, mutta tili on tyhjä. Onneksi pöydällä odottaa kirjastuslainatut 5 Visamäkisen film. Onneksi, herra jumala, onneksi näin on kyllä joo. Sitten otetaan sieltä Elisa-Petronia morjensta. Tässä nyt korkataan tää sieltä sitten, kun tuli hakeen arpajaispalkintoja, niin toi tuliaiseksi sitten tämä kyseinen supersäkki-jäsen sitten toi vähän sitten tämmöstä Bière Blanche olutta, niin kaadetaanpas sitä vähän lasiin sitten kyllä ja katsotaan mitä tapahtuu kyllä joo. Oi. Maistetaanpas sitten herkkua. Mielenkiintoinen maku. Ville Karpala sanoo, että tänään alkoi kesälapa ekaa kertaa kuukausin liveenkin pääsi ja totta kai olutta on tietysti. Ei ole ihan paskaa, Elisa Petro. Hei, huomasin justi, että näköjään nyt kun mä testailin tossa, niin aurinkopaiste on ihan eri lailla tähän, mutta mä korjaan tätä vähän, mä nostan tästä vähän iso arvoa tässä, niin ehkä se, mä en ole niin pimeässä sitten. Joo, se tossa, hei, tuliko siihen joku efekti nyt? No, en mä tiedä, sanokaa jos kuva näyttää kummalliselle. Niin siis aurinko paistoi paljon enemmän tossa, ihan niinku, tiedätkö, 10 minuuttia sitten. Ja sitten se meni nyt sitten tonne talon taakse, niin nyt se ei paista enää. Mulla ei siis mitään valoja tällä kertaa tässä. Mä oon niin kova jätkä. Pitäisköhän mun oikeastaan? Saakeli, nyt mä en ottanut huomiota. Tässähän saattaa ilta pimentyäkin kyllä. Hei, Ville tekee komiaa liveä videota, sanoo Leffamaailma Kino, 2 euroa kiitos. Ja viskiä pikkurahalla odottelin ainakin Supergirlia, joo.
Todellakin nyt otetaan, yes! Ja hei, tässä lähetyksessä, niin kuin mä oon kirjoittanut tohon, niin puhutaan ensin vähän tosta Finkino Plusasta. Ja mä oikeesti ihan vähän kahden vaiheella, että pitäisikö mun semmonen hommata, koska se on mun mielestä aika hyvä tarjous. Siinä vaan se, että niinku, onko se niin paljon niinku semmosia katsottavia elokuvia siellä sitten, että mä viittisin ottaa, mutta sanotaan nyt näin, että kaikki superchatit menee sitten kuitenkin tähän Finkino Plus-rahastoon sitten, että täällä on vielä piisaa, tää kyllä varmaan tämän jälkeen loppuu kyllä tämä kultaharkko, että pitää kuttysarkkia hakea tässä, mutta kiitos Nikolle ja Leffamaailman Kinolle niin tästäkin viskikattauksesta. Mutta se ei suinkaan ole lähetyksen pääaihe, vaan tänään on pääaiheena se, että katsotaan kaikki kesällä tulossa olevat leffat ja listataan vähän sillä lailla, että mitä sitten tekee mieli mennä katsomaan sitten kyllä. Mä teen semmoisen listan ainakin itselleni ja te saatte kans sitten kertoa sinne chattiin, että mitä te aiotte mennä katsomaan. Sieltä ainakin Petri Laine sanoo, että onko Ville katsonut ollenkaan Ammonite-elokuva? En mä ikinä kuullutkaan tommosesta elokuvasta kyllä. Ja Joni Laaksonen sanoo, ensi viikolla He-Man leffateattereissa. Joo, puhutaan siitä kans tosta. He-Man and the Asters of the Universe. Joo. Ihan kivan makusta tää blankki. Mä yleensä en oo tottunut juomaan blankkia, mutta tää on ihan jees. Tosi raikas. Kesäolut kyllä tämä blankki. Kiitos vaan tosiaan kyllä. Menetkö Apassinkaan katsomaan Masters of the Universe? No en. Apassi ainakin sanoi, että ei se meinaa tulla sitä kattoo. Katsotaan nyt vähän. Mä en oikein kans siitäkään osaa sanoa, että viittinkö mennä katsomaan sitä. Ehkä. Mä en tiedä vielä. Mutta se on niinku tän illan pointti on siinä, että keskustellaan vähän näistä. Mitä on tulossa tässä, kyllä. Merin ainakin menee katsomaan Disclosure Daytä. Alien nörtti sydämeni sykkii tälle. Niin. Ja sitten mä vähän ennakkoin, vähän varmistauduin siihen, että saattaa olla, että siellä saattaa ihmisillä olla kaiken näköisiä juhlia nytten kaiken näköisiä, niin saattaa olla, että katsojia ei ole ehkä ihan niin paljon tänään kyllä. Hei, nyt se aurinko taas paistaa enemmän, niin nyt sitten taas on todella palaa puhki kyllä tämä kuva kyllä. Ei ole ehkä hyvä idea auringonvaloon luottaa lähetyksissä, mutta ei se nyt varmaan kauhean kauaa sitten paista sitten täydellä terällä. Sanokaa vaan, jos pistää silmään, että näyttää tyhmältä, niin mä säädän sitten, mutta eihän se nyt varmaan tämmönen ruman näköinen jätkä, niin on se mitä te olette tulleet katsomaan. Te olette tulleet katsomaan sitä, että mistä elokuvista tänään puhutaan, kyllä. Jees, me voidaan siitä aloittaa sitten, että näistä niin kuin nyt tällä hetkellä elokuvateatterissa olevista elokuvista, kyllä. Nikolla on juhliat lähtenyt omiin kekkereihin. Joo, no siis saattaa olla eri-ikäisiä vesseleitä, että kyllähän siellä perinteisesti aina tää on ollut tää toukokuun viimeinen lauantai aina tämmönen hulina meininki, tai kesäkuun ensimmäinen sitten, että siellä on ainakin tuolla Tampereella Jalkasaaressa siinä Ruusendaalin lähettyvillä on aina ollut perinteisesti kovat djembalot siinä sitten. Kyllä mä säädän nyt pirsaukkoa vähän pienemmälle, kun on niin saakelisti valoa nytten, niin pistetään vähän pienemmälle. No, vähän vielä pirsaukkoa, suljinta, välilihasta siitä kamerasta, niin nyt on ehkä vähän parempi. Ehkä. ...2000-luvun Spielberg no way, mutta Masters pitää katsoa, sanoo Ville Korpela kyllä. Hei Epis 313! Hyvät illat vaihteeksi kaupaa lauantailta, niin on aikaa katsoa liveenä. Vaihteeksi vapaa lauantailta, niin on aikaa katsoa liveenä. Päivällä tuli testattua uutta sahaa ja siivottua parit myrskykaadot metsästä. Todellakin, tervetuloa jälleen kerran Epis 313.
kiitoksia Finkino Plus rahasto lahjoituksesta ja toivottavasti kaikki on hyvin ja sait paljon raivattua mettää sieltä sitten. Jees, joo. Elikkä kerrotaan vielä illan ohjelmisto. Keskustellaan ensin Finkino Plusasta, se mikä se on se homman nimi. Ja siis mä en ole mitenkään, tää ei ole mikään niinku sponsoroitu, Finkino ei mitenkään sponsoroi tätä lähetystä, mutta mielestäni se on elokuvaharrastajalle tosi mielenkiintoinen tää Finkino Plus tarjous, niin ajattelin siitä puhua. Sen jälkeen puhutaan tällä hetkellä elokuvissa olevasta ja sitten käydään läpi näitä kesällä tulevia elokuvia. Lopetetaan about siihen elokuun loppuun, syyskuun vaihteeseen. Katsotaan nyt paljon kelloa ja paljon sijaan katsoja, niin ehkä voidaan sitten katsoa vielä loppuvuodenkin filmit siinä sitten käydä läpi. Muistakaa pistää sinne tosiaan viestiä, mitä te haluatte mennä katsomaan, mitä te aiotte mennä katsomaan ja kenties toiveita, mitä te haluatte, että mä menisin katsomaan. Ehkä Apassin kanssa, mä en osaa Apassissa sanoa, haluaako se tulee näitä kaikkia katsoa, mutta ainakin omasta puolestani sitten. Ja samalla voidaan tehdä tuossa vähän listaa sitten niistä, että mitä menee katsoa kyllä joo. Otatko plussan koko vuoden, kysyy M. Jaada. Niin kato sitä justiin, se on yksi tämän lähetyksen pointeista tossa, että mä en oikein varma. Se on houkutteleva tarjous, mä en ole ottanut sitä vielä. Sehän on nyt tämä ja huominen päivä, viimeiset päivät, kun se tarjous on voimassa. Niin onko se sitten sen jälkeen, mä en tiedä muuttuuko se hinta sitten vähän se, mutta niin kuin, mikäs, no joo, mennään tästä nyt aasinsillalla sitten, aloitetaan tää perkaaminen sinne, niin mennään katsomaan, teidän pitäisi nähdä tämä Browser Studio täällä, niin pistetään vielä mulle toi filtteri päälle, noin, nyt on paljon täällä pyöreä poika on siellä kulmassa, niin tässä mulla on ihan tarkoituksella tää alkusivu on nyt tässä tää jäsenyyksiin, tutustu jäsenyyksiin, My Finkino Plus ja Finkino Premium Plus, niin on se mikä mua kiinnostaa, no, totta kai jos mä ottaisin tämmösen, niin mä otan sitten ton Premium Plus, se tarkoittaa sitä, että pääsee tuohon Finkinon plevnaan siihen Premium-saliin siinä sitten niin ilmatteeksi kattoon about niin paljon filmejä, mitä sielu sietää kyllä, ilman mitään lisämaksuja, joten 33,96 €, 12 kuukautta määräaikainen, eli mitä se on normaalisti sitten 370 vai mitä se on, 339 on kautta vuosi. Mä en tiedä, jotenkin se on varmaan nyt tarjous, että sitten, onko se sitten, onko se sitten vähän vajaa 400 sitten, en mä tiedä. Mutta joo, 339 on se sitten, on se aika paljon rahaa kuitenkin. Onko siellä pientä tekstiä? Eikö te näe kunnolla sit? No joo, on se varmaan vähän pientä tekstiä. No mutta joo, ei tässä nyt niin, tää on varmaan pienintä tekstejä, mitä täällä nyt näkyy, niin katsotaan se mä saan pikkusen isonnettua sitten, niin näkyy vähän paremmin sinne kotikatsomoon myös tämä. Siirretään tätä vähän tästä pienemmäksi, tätä jäsenvideopalloa tässä. Onks vähän parempi nyt sitten toi Finkinon sivu sitten? Kyllä. Mutta sitä tässä mä vähän tämän illan aikana nyt sitten pohdiskelen omalta osaltani sitä, että kannattaako tämä ottaa. Japella ymmärtääkseni on tämä. Onko siellä kellään teillä katsojissa, niin onko teillä tätä Finkino Plussaa? Ja onko teillä Premium Plussa, vaikka tavallinen Plussa? Ja Elisabeth Ronia, jumalauta, sitä pistää Plussa rahastoon 3 €, kiitos, ei tarvis. Ai. Sydäntä sinnekin, joo. E-passilla päässyt ilmaiseksi leffoihin jo vuosien asa. Niin, no e-passi se on vähän, joo, onhan se vähän eri asia. Mullakin on e-passi kyllä töistä sitten. Mutta joo, ei mulla ole semmoista, että työnantaja ilmatteeksi pistää, että se menee aina niin kuin tililtä sitten se kyllä, mutta joo. Parilla tutulla on, itellä ei, sanoo Tutipuntti. Onkos Elisabeth Ronialla supersäkki tai toi Finkino Plussa? Onkos Leffamaailma Kinolla onkos hänellä siellä sitten Finkino Plus? No sieltä se vastaus tuli. Ei ole minulla kumpaakaan Finkino Plussaa. Okei. Joo.
Jees. Mutta mielestäni toi on kyllä aika hyvä tarjous toi 33,90, että siis ei sen tarvitse käydä kuin 2 kertaa elokuvissa. 3. kerta alkaa sitten olla sillä, että tiedätkö, se on jo niin kuin voiton puolella siinä sitten, että siinä mielessä on kerrankin kiva, että näin niin kuin nykyaikana, kun kaikki yleensä maksaa ihan vitusti kaikki, eikä mitään viitti ottaa, niin kiva, että nykyaikana niin pystyy olemaan vielä tämmöisiä niin sanotusti hyviä tarjouksia kyllä. Onhan toi vörtti, jos käy kuussa joku 10 leffaa katsomassa, sanoo boomer. Kyllä se on. Ja siis tässähän on semmonenkin aspekti, mä en tiedä, tästä ei välttämättä ole niin kuin... Tämä ei ole semmoinen asia, mikä ehkä ensimmäisenä tulee mieleen, mutta mielestäni tässä on semmoinen ehkä tärkein asia tässä Finkino Plusassa on se, että mites sitten sun aika? Mun mielestä aika on sun arvokkain resurssi, niin mitäs jos sulla on tää kortti, niin sit sulla periaatteessa niin tulee sen paine mennä kattoo leffoja. Välttämättä siellä niin ei ole mitään sellaista kiinnostavaa, niin totta kai se on ilmasta, niin sit sä haluat mennä kattoon sen. Katsotaan nyt tässä, kun selataan näitä elokuvia, niin kuinka paljon niitä kiinnostavia löytyy ja sit vähän punnitaan vaakakupissa, että kannattaako se ottaa. Mutta mun pointti on siis se, näin niin kuin summaron, että on enemmän huolissaan just siitä, että jos se on se kortti, niin sit sulla on pakko mennä niin sanotusti kattoon niin semmosiakin filmejä, mitkä ei nyt välttämättä olisi niin kiinnostavia. Mitä te olette mieltä tästä ajatuksesta? Leffamaailma kiinnostaa, on samaa mieltä sun kanssa tästä. Veli-Pekka Rautiainen sanoo, että e-passi menee aika koko summa kuntosaliin, niin ei jää leffalippuihin rahaa siitä. Ei se mikään huono asia sekin. Mikä toi eka jäsenyys? No siis se on toi ihan Finkino Plus, siis perus Finkino, Maikin Finkino, että ainakin mulla se on, että siis se on ilmainen jäsenyys, että periaatteessa sä kirjaudut tonne ja sitten ostelet leffalippuja ja välillä tulee joku tarjous sieltä ja se on niinku se. Ja sitten on toi Finkino Plussa, missä siis ei premium-salit, eli pääsee tavallisiin saliin sitten, mutta sitten jos menee premiumiin, joutuu maksamaan se. En mä tiedä paljonko sitten. Varmaan joku 5 euroa, 3 euroa, en mä tiedä mitä se on sitten. Merina sanoo, että ei oikein toimisi meikäläisessä silleen, kun on varaa käydä elokuvissa sen 2 kertaa 10 vuodena. Niin. Mutta ehkä sä menisit sitten Merina menisit sitten varmaan katsomaan sitten useamminkin, jos nyt tämmönen saattaisi olla. Olisi kyllä siistiä, jos Finkino olisi mun sponsori, niin, ja ne vois antaa sellaisen sponsorin jäsenet, että okei, että mä voisin arpoa näitä jäsenyyksiä tässä lähetyksessä. Jumalauta, mä arpoisin kyllä fuck out of that shit, man. Nobody sanoo, että varmaan niiden kannalta paras asiakas on se, kuka ostaa, mutta ei siihen sitten jaksa käydä. Vähän niin kuin kuntosalilla uuden vuoden lupa, joka maksaa 2 kertaa viikossa. Joo. Ja yleensäkin näissä varmasti on tämmöisissä kuukausi subscription-tyyppisissä tilauksissa on se idea, että ne laskee sen varaan, että se hinta on sellainen niin kuin halpa, että se on niin kuin pieni kynnys ottaa se, ja ne laskee sen varaan, että kaikki ei todellakaan käy niin kuin sitä 10 kertaa siellä. Vaan että ne on ehkä arvioinut just jonkun keskimäärän siitä sitten, että okei, ehkä tavallinen käyttäjä keskimäärin tai yleensä tämmönen Finkino Plussan, niin ehkä sattuu käymään, ehkä niin kuin 3-5 kertaa käyttää tätä, niin sitten ne niin kuin laskee sen sillä lailla, että se on niin kuin kannattavaa heille. Totta kai ei ne mikään niin kuin hyvän tekeväisyysjärjestö tietenkään ole, että kyllä se on tarkkaan laskettu siinä sitten. Stereo Channel sanoo, että mulla meinasi sarjalippu vanhentua joskus, niin menin katsomaan Sasquatch Sunset-leffan. Olin yksin salissa ja oli käsittämätöntä ajan hukkaa kyllä. Merina kävisi todellakin leffoissa, jos voisi. Ihan superluksusta arkeen kyllä. Kusetetaan kuin Netflix-käyttäjää, sanoo Jaate Sakari. Joo, no joo, niin. No joo. En mä kyllä, niin. Onko Netflix kusetusta? En mä sanoisi, että se on kusetusta. Se on tietynlaisille kuluttajalle on niinku hyvä. Ei mulla on Netflixiä, koska mulla on näitä filmejä up the fucking ass, man. Ei mä tarvi mitään Netflixejä, että on mulla joskus ollut.
Ja Tutipuntti heittää 5 euroa sille, että onhan se toista kiva, jos tää saa väkeä teattereihin. Aivan varmasti saa. Mä oon siitä ihan taattuisesti varma, että niin kun, nyt semmoisetkin elokuvat saa katsojia, mikä välttämättä ei muuten saisi. Ihan varmasti siellä on olisin voinut oikeastaan kysyä teiltä tuon kysymyksen, ihan niin kuin Gallup-tyylisenä kysymyksenä, että onko sinulla Finkino Plus? Mä pistän äkkiä teille ton poll. Mä vielä lisään yhden. Saatte äänestellä Finkino Premium Plus. Mua kiinnostaa, että mitenkä se hajaantuminen menee siellä. Siellä on nyt se kysymys siellä ilmoilla, niin saatte vastata siihen Joo, odotan innolla teidän vastauksianne. Toistaiseksi 30 votesia, ei kellään ei ole tätä. 33 ja kellään ei. Okei, no niin. En mä tiedä, siis kun mulla ei mitään käsitystä, että kuinka innoissaan ihmiset on. Ja Jartsa heittää 3 euroa, saatanan kova setti ja jumalauta. Hei, nyt on unohtunut viskikin juoda. Jartsa heitti 3 euron tarra ja pistetään se Finkino Premium Plus tonne kassaan sitten jo. Säästääkö Finkino siinä paljon kuitenkaan, vaikka porukka ei käy, näytökset pyörii kuitenkin, laitteet ynnä muuta kuluu. Joo, mutta hei, tärkein pointti, ei se ole niinku laitteet kuluu tai mikään niinku filmiprintti kulut tai nämä digitaaliset kopiot kuluu, vaan tärkein pointti tässä on se, että totta kai ne joutuu maksamaan sitten niinku elokuvan tuotantoyhtiölle niistä jokaisesta katsojasta, jonka se tulee katsomaan sinne. En mä usko, että siihen niinku on väliä, että onko se tommonen premium vai niinku rahalla maksettu, että sehän se niinku se isoin kustannus siinä on. Raasei Spiritwood sanoi, että ei ole tullut hommatta, enemmän käytä rahat fyysisten ostoon. Joo, toistaiseksi näin minäkin olen käynyt. Että montako kertaa me ollaan nyt tänä vuonna käyty elokuvissa, että ei niitä kyllä ole saakeli. Varmasti alle 5. En mä jaksa edes muistaa montako kertaa. Mutta puhutaan nyt tästä, ja nyt sitten mennään itse pihviin, niin puhutaan sitten lisää, että mitä on ainakin must mennä kattoo ja mitä on ehkä voisin mennä kattoo kyllä. Tutipuntilla on myös hyvä pointti siinä, että itsellä on vähän se, että mieluummin kannatan yksityistä teatteria kuin Finkino. Joo, ihan tosi hyvä pointti kyllä toikin, eli nimenomaan yksityisellä tarkoitan näitä pienempiä, mikä ei siis kuulu ketjuun. Ja oliko se nyt niin sitten, että Finkinon omistaa se ulkomaalainen ketju? Mä en muista mikä sen nimi nyt oli, se on se sama teatteriketju, mikä USAssakin on, vai oliko se niin, että se joku myytiin johonkin sitten, mutta eihän se suomalaisten omistama ole kyllä, vaikka nimi on Finkino kyllä. Hyvä, Merina menee ulos istumaan, koska on kesä, se on ihan fiksua, mutta ota kännykkä mukaan ja kuuntele siellä pihalla, pistät sen soimaan sieltä kännykästä sieltä sitten. Joo, hei, Heppo, AMC, joo, se oli se ketju, joo, ja taitaa vieläkin omistaa sitten. Niko sanoi, että sillä hinnalla kun menee teatterin muijan kanssa saa 4K-levy hyvinkin, joo siis helposti. Se tietysti pätkii, mutta mitä pienestä. Siellä on kunnon kyyninen asenne kyllä. Jartsa sanoi, että pitäisi mennä katsomaan uusi Scary Movie, joo. No niin, mutta se siitä tästä plussasta, nyt on mielenkiintoista tosiaan, siellä on yksi ihminen on äänestänyt, että on Finkino plussa. Eli 68 niin kuin yhdellä on Finkino plus. Mahtavaa. Jep, mutta mennään nyt sitten eteenpäin tässä
lähetyksessä ja puhutaan nyt sitten tällä hetkellä ohjelmistossa olevista leffoista. Eli nyt periaatteessa aloitetaan tää, että puhutaan niistä, mitä mä esimerkiksi menisin mielellään katsomaan sitten jo. Mandalorian ja Grogu. No mä katselin sen Apassin videon, en siis katsellut itse elokuvaa. Mun mielestä siinä tuli ihan hyvä pointti. Mä en tiedä, katseleeko Apassi tätä, mutta niin kun ihan hyvä pointti se, että kun Apassihan ei missään nimessä ole mikään Star Wars-mies. Eikä niin kuin ole varmasti katsonut mitään näitä sarjojakaan sitten. Että niin kuin ihan mielenkiintoista oli kuulla, että miten se toimii henkilölle, joka ei ole esimerkiksi katsonut Mandalorian sarjaa. Että mähän on katsonut 2 ensimmäistä kautta kyllä. Mutta joo, siis vaikka mulla olisi Finkino Plussa Premium, niin en mä mitään Mandalorian jaksaisi kyllä varmaan mennä kattoon kyllä. Teistä varmaan moni on käynyt katsomassa ton. Kärkylässä junaradan varressa taitaa toimia maailman pienin elokuvateatteri. Toi kuulostaa mielenkiintoiselta. Joni Laaksonen. Kuinka monta paikkaa siellä on kyllä? Omalla paikkakunnalla on varsin ihana pikkuteatteri, mihin menen katsomaan kiinnostavammat tapaukset. Siis ehdottomasti mä kannatan sitä, että niinku jos vaan on tommonen kortteliteatteri tai paikallisteatteri pienempi, niin kyllä mä suosin sitä, että kannattaa tukea aina vaan kun mahdollista, niin suomalaista yrittäjää ja pienyrityksiä kyllä. Ihan taattua kyllä. Jep, mutta ei nyt puhuta enempää Mandaloriasta, siitä on se video siinä sitten. Vittu, ja se yksi asia, mitä tästä voitaisiin puhua kanssa, kuinka paskasti tämä Finkinon sivu toimii. Siis tuntuu, että tämä hajoaa koko ajan. Niin. Mutta joo. Hei, sitten tämä olisi semmoinen elokuva, mikä mua saattaisi jopa kiinnostaa, tämä Backrooms. Eli kuuntelin tänään Raulilta tuli video siitä. Eli tämähän perustuu siis tohon vähän niin kuin internet-loreen, siis tämmöiseen creepypastaan, niin kuin, mitä siellä on 4chanin ja Redditin näitä tämmöisiä juttuja, että aina tämmöisiä niin kuin urbaaneja legendoja ja tämmöisiä, mikä on varmasti niin kuin joidenkin keksimiä, mutta siis Backroom, se on niin kuin tämmöistä niin kuin liminaalisen tilan kauhua, eli tarkoittaa sitä, että siis paikat, joita on tyhjiä, mikä yleensä pitäisi olla täynnä ihmisiä. Esimerkiksi liminaalisia tiloja saattaa olla vaikkapa hylätty ostoskeskus tai hylätty sairaala tai tässä tapauksessa on siis semmonen joku kompleksi huoneita, mikä löytyy vaan jostain salaisen seinän läpi mentävissä. Siis tyhjiä huoneita, missä ei ole niinku mitään. Ja se on tietyllä tapaa kiehtovaa ja creepyä kyllä mun mielestä kyllä. Kyllä mä varmaan voisin tämän mennä katsomaan. Mä voisin mennä pistään tän tänne Videospaceen ja Backroomsiin ja mä lisään sen omalle Mantsi-listalleni sitten. Katsottavat leffat listalle sieltä sitten lisäsin tosta. Diskursiivinen J.M. Vittonen sanonta, Backroomsi pitää käydä tsekata jossain vaiheessa. Siis tän ehdottomasti menisin katsomaan, ihan jo Raulin arvostelun perusteellakin kyllä, siis jos mulla olisi se plussa, mutta en mä kyllä varmaan sillä lailla jaksaisi mennä katsoa, että niin kun ostaisin lipun. Mutta siis toi olisi niin semmoinen nice bonus, tiedätkö, että jos siis näin päättäisin tehdä kyllä, että ottaisin sen lipun kyllä. Tuli mieleen Backroomsista Exit 8. Ootko nähnyt? Kiinnostelee. Mä en ole ikinä edes kuullut. Mikä on Exit 8? Katsotaan, onko se täällä. Exit 8. Ei ole ainakaan lisättynä siellä. Ai, on se tuolla. Japanilainen elokuva. Tohon elokuva. En ole kyllä tästä kuullut, mutta aika uusi elokuva sitten. Trapped in a subway station, man becomes increasingly desperate, needing to complete a mission to get out. No oliko se hyvä jaatesakari sitten? Alkaako Star Wars olla loppuun kaluttu franchise? Kysyy Joni Laaksonen ja Original Finnish vastaa, että se on ollut jo kauan.
kyllä mäkin olen vähän sitä mieltä, että joo, onhan se ollut kyllä jo. Onhan se vähän niin kuin nähty. 170 ihmistä katselee, hyvä. Kaikki ei ole nyt juhlissa, mutta kiitos teille, että jaksatte katsella. Painakaa sitä tykkään nappia, jos viitsitte. Ei maksa mitään, saakeli. Ei tosiaan maksa. Hevon pusiakaan kyllä. Joo. Sitten Backroomsista, niin tää on lisätty nyt mun listalle. Paholainen pukeutuu Pradaan 2. Joo, ehdottomasti ei kiinnosta, niinku, ei sitten niinku hevon hörökään kyllä, se on ihan taattua. Mä en edes tiedä, mistä tää edes kertoo jostain niinku. Ja taas mä en tiedä, tää sivu ei niinku taas toimi niinku. Mun pitää nyt päivittää tää sivu. Exit 8 oli ihan hauska ja jotenkin ärsyttävä. Hauska ja ärsyttävä. Okei, mielenkiintoinen. Exit 8 oli ihan viihdyttävä kirjastokorttilaiselle tiedoksi, että löytyy Sineastista. Toi muuten kannattaa aina muistaa, että jos jotain filmiä haluaa katsoa, niin kannattaa ekana katsoa siellä Sineastista. Se on ilmainen kuitenkin, jos sulla on kirjastokortti. Elisabeth Roni sanoi, että sitäkin Backrooms kiinnostelee kyllä ja siis se kuulostaa kiinnostavalta se konsepti kyllä. Paholainen pukeutuu Pravdaan pääosissa Vladimir Putin. Lähes 20 vuotta sitten värikkäiden vaiheiden myötä ikonisiksi muodostuneet hahmot Miranda, Andy, Emily ja Nigel, Meryl Streep, Anne Hathaway ja Emily Blunt ja Stanley Tucci palavat New Yorkin muodikkaille kaduille ja Runaway Magazinein hohdokkaaseen toimituksen hartaasti odotetussa jatko-osassa vuoden 2006 elokuvatapaukselle, josta muodostui sukupolvikokemus. Ehdottomasti ei! Näin! Näin! Ei, mä en todellakaan ole katsonut ensimmäistä. Bamse ja meren salaisuus. Maailman paskinnalla. Täytyy kyllä sanoa, että mä oon kyllä killinen lukenut niitä maailman vahvin nalle, niitä sarjakuvia. Ne oli tosi hyviä, mutta mä olin silloin varmaan 5 vanha. mä en muista, koska mä olisin viimeksi Banse-nalleen katsonut kyllä. Mutta hei, mä rakastan tätä elokuvan pituus on 70 minuuttia. Ei oo pitkä kyllä. Onks tää ruottalainen filmi? Joku vitu ruottalainen filmi? Ei saatana. Ja. Banse, Pamppi ja Kilpinen sekoilevat jälleen. Ystävykset lähtevät kohti meriseikkailuja ja sukeltavat keskelle merimysteeriä. Pian alkaa koko perheen seikkailu täynnä ystävyyttä, yllätyksiä ja huikeita pätkiä. Hetkiä. Bamsen ja meren salaisuus elokuvateatterissa 13.5. Ei kiitos. Videospace pukeutuu merikato. Mitä vittua. Kalle Malaga, Muistonien katu. Mario Angles on asunut Tangerien pääkaupassa Pohjois-Marokossa. Eläkkeellä olevan naisen aviomies on kuollut jo vuosia sitten ja tytär asuu Madridissa lastensa kanssa. Look, I don't care. En mä mitään tämmösiä katso. Siis vaikka mulla olisi vittu Finkino Premium, niin en mä mitään tämmösiä jaksaisi. En todellakaan jaksaisi mennä kattoon kyllä. Meille tuli maailman vahvin Nalle-lehti, sanoo Tutipuntti. Nobody sanoo, että olin joskus lapsena etelän matkalla ja siellä oli jotain Bamse-kluppen tapahtuma ja vittu se ärsytti se huuto jo silloin. Kaljaa mukaan ja kattoo maailman vahvin Nalle. Eiköhän oteta yhteiskatselu koko Videospace-porukalla toi Prada-leffan kattelu. Joo. Toistan vielä kerran. Näin! Joo, Rasmus Nalle oli suomeksi Bamse. Bamse olisi just semmonen, että pikakannit elokuvateattereissa. Joo, en mä nyt ainakaan tuu kattoo Kalle Malaga, enkä mikä. Mikäs sitten tämä on Hakum sitten? Hokum. Longlegs-elokuvastudion ja Weapons tuottavan hyytävä kauhuelokuva Hokum saapuu elokuvateattereihin 22. toukokuuta. Severance-sarjasta tuttu Adam Scott esittää hauhukirjailijaa.
Mikä on hauhukirjailija? Joka matkustaa syrjäiseen irlantilaishotelliin sidotellakseen vanhempansa tuhkat paikkaan, jossa se aikoinaan viettivät häämatkaansa. Hän ei kuitenkaan tiedä, että hotellia varjostaa synkkä kirous ja menneisyys herää eloon. Kirjaudu hotelliin toukokuussa, jos uskallat. K16. Okei, mä en tiedä kuka on Adam Scott, enkä mä tiedä mikä on Severance-sarja, enkä mä tiedä ohjaaja Damian McCarthyä. Okei, hei, antakaa mulle vinkkejä. Onks varmaan joku on tän kattonut jo kyllä, koska se on ollut jo vähän aikaa elokuvateattereissa. Ai, Rasmus Nalle oli eri. Mä olisin voinut vaikka vannoa, että Rasmus Nalle on sama kuin Bamsekar. Okei, kiitos, että sieltä tuli korjaus sitten. Tänään tuli toi katsottua tunnelma hyvä, mutta juonta en löytänyt leffasta hakemallakaan. Hokum siis. Okei, no se, ehkä toi on semmonen palaute, mitä mä just vähän hain, että että hyvä tunnelma, mutta joo. Hauhukirjailija kirjoittaa jotain huuhaa novelleja. Milloin viimeksi on tullut K18 elokuvassa? Mä veikkaisin kuule Tapukissa, että edellinen K18 elokuva oli se, minkä mä kävin katsomassa se ei tänään kun mä en muistanut sen nimeä, mutta siis viime vuoden, oliko se elokuussa kun tuli se Bring Her Back. Se oli K18. Mutta mä en kyllä yhtäkkiä muista, että olisi sen välissä sitten tullut mitään K18-filmiä kyllä. Se oli ihan ok. Ei nyt välttämättä semmoinen, mikä tarvii uudestaan katsoa, mutta tykkäsin paljon siitä katsellessani kyllä. Substance ei ollut K18 elokuva, vaikka onkin sangen graafinen, mutta varmaankin Substancessa on se lieventävä asiahäiriö. Se on kyllä aika over the top. Ja se on myös semmoinen aika komediallinen elokuva loppujen lopuksi. Että eikä se nyt varsinainen niin kauhean väkivaltainen ole, että mä en oikein usko, että kukaan voisi ottaa sitä tosissaan, että oi, tää on kyllä raaka homma, että ei parane kyllä ottaa mitään tommosia lääkkeitä, ettei jakaudu niin kuin moneksi, niin kuin, tiedätkö. Isä osaa Epsaniassa. Ei kai. Bring Her Backissa tuli huono fiilis katsoessa. Mulle tuli hyvä fiilis. Se oli siisti. Okei, sitten on tämmönen elokuva kuin In the Grey, miljardikeikka. Maailman Mariossa toimii salainen eliittijoukko, joka on yhtä tottunut käyttämään voimaa ja vaikutusvaltaa kuin hallitsemaan aseita ja räjähteitä. Kun häikäilemätön diktaattori varistaa $1 omaisuuden, tiimi saa mahdottomalta tuntuvan tehtävän. Palauttaa se takaisin hinnalla mihin hyvänsä. Mahdottomalta vaikuttava ryöstö kasvaa nopeaksi täysimittaiseksi taisteluksi, jossa strategiapetos ja selviytyvien ratkaisevat. Kuka on todellinen herra harmaudessa? Pääosassa Jake Gyllenhaal, Henry Cavill ja Isa Gonzalez. Guy Ritchien ohjaama elokuva. Okei. Alright. Mä otan innolla mielipiteitä vastaan. En ole todellakaan nähnyt tätä. Guy Ritchie voi olla vähän semmonen, tiedätkö, hit and miss. Tai sanotaan hit or miss. Että musta vähän, siis mä tykkäsin joskus ihan sikana siitä kun tuli toi Lock, Stock and Few Smoking Battles, mutta mä en tiedä oikein viitis mä sitä enää katsoa uudestaan. Mulla on se Blu-ray, mutta se on kyllä vähän semmonen, tiiäksä, aikakautensa tuotos kyllä, että niin hyvässä kuin pahassakin. Mitä Ville on mieltä tämmöisestä ideasta, jos Finkinoa pystyisi joskus tulevaisuudessa katsomaan kotoa sen kautta eri elokuvia, kun kaikki maksaa tänä päivänä tosi paljon, ja jos ostaa No, tiedätkö, leffamaailmakino, sitä sanotaan piratismiksi. Mä en oikein usko, että Finkino on innostunut järjestämään tämmöistä suoratoista palvelua. Niin kuin,
Se ei ole heidän business kyllä. Tää on kuulemma Ritsien yksi paskimpia. Katsomatta 2/5. Houkuttaa ehkä menemään teatteriin, jos siellä voisi katsoa halvemmalla kuin kotona. Joo, Snatch on vähän sama, että ei oikein uskalla katsoa. Joo, ihan sama juttu. Niin kun, ne oli tosi hyviä silloin, kun ne tuli, mutta sitten mä en muista mikä filmi se oli se, kun se sattana, kun ne äijät oli siellä hotellihuoneessa ja jotain vedettiin moottorisahalla perseeseen tai niin se filmi, niin sitten alkoi menee jo siis, että okei, nyt tää on niin tosi itsetarkoituksellista ja itsetietoista, niin kuin, ikään kuin Guy Ritchie parodioisi itseensä. Niin kuin. Oliko se ollut se rock'n'roll tai joku semmonen? Joku moottorisahalla vedettiin perseeseen tai muualle kehoon. Jaha. No hiiri lopetti toiminta. No ei nyt se toimii. Lammas etsivät. The Sheep Detectives. Okei, näkemättä paskaa kuulostaisi vähän siltä. Tässä nokkelassa ja uudenlaisessa mysteerissä George Hugh Jackman on paimen, joka lukee joka ilta rakastamilleen lampaille salapoliisiromaaneja, olettaen, etteivät ne mitenkään voi ymmärtää kuulemiaan tarinoita. Mutta kun salaperäinen tapahtuma sekoittaa maantilan elämän, lampaat tajuavat, että heidän on ryhdyttävä itse etsiviksi. Seuratessaan johtolankoja ja tutkiessaan ihmisepäiltyjä he todistavat, että jopa lampaat voivat olla loistavia rikoksen ratkaisijoita. Okei. Siis tää on varmasti joku lasten elokuva. Mä en nyt yleensä tykkää näyttää näitä trailereita, koska näistä tulee aina joku copyright-häläri tässä, mutta okei, ne lampaat ilmeisesti puhuu siellä. Epäilyitä. Okei, no itse asiassa tää näyttää ihan hauskalta. Jos tää on niinku joku komedia, mutta mä veikkaan, että tää on lasten elokuva. Hugh Jackman ja lampaan syöjät. Joo. Erittäin mielenkiintoista kyllä, joo. Sanokaa mulle jotain. Olen hämmentynyt. Kuulostaa todella kiinnostavalta elokuvalta, sanoo Joni Ahonen. Se joku rokkihomma tuli jossain telkkarisen baarissa, katoin sivusilmää ja totesin, että mitä paskaa. Tapukissa sanoi, että Backrooms voisi kiinnostaa. Niinpä, paras katsella chattia huolella, koska se voi kadota pittien taivaaseen. Jaha, sit Michael. Ei, lähtökohtaisesti mua ei siis kiinnosta kyllä nämä tämmöiset biografiset elokuvat. Vai onko se sitten niin kuin elämänkerralliset elokuvat? Siis en mä vaan tykkää katsella näitä. On jokut ihan hyviä, mutta en mä mitään Michaelia mene kattoon kyllä. Siellä varmasti moni on käynyt tämän katsomassa, eikä siis mulla ei todellakaan mitään valittamista Michael Jacksonista, se on rento äijä, en mä tiedä siitä, mutta hän on todella hyviä biisejä kyllä, mutta en mä nyt jaksa mennä. Ainakaan elokuvateatteriin katsotaan. Ehkä just tämmönen voisi olla hyvä, niin että okei, siellä on joku suora toisto, että siellä on joku semmonen, niin okei, no voidaan me katsoa tää nyt sitten. Katsotaan se pois.
Disclosure Dayn hengessä, onko Ville tutkinut Pentagonin viimeisiä UFO-julkaisuja? Siellä on muutama hyvä video lisää tulossa. Aki Jalkanen, en ole kyllä, että kertokaa te mulle, mitä siellä on hyviä kyllä, että en mä nyt niin UFO tiedätkö, ystävä ole. Lammasetsivät voisi olla krapulapäivän lämminhenkinen elokuvakokemus. Hyvin tehty, mutta siloteltu. Niin varmaan tarkoitit tätä Michaelia. Kertoo tyyliin pelkät 80-luvun tapahtumat. Joo. Se on monesti ongelma noissa tolla, että tiedätkö, ei voida tehdä sillain, niin kuin, tiedätkö, niistä asioista, mistä niin kuin, on semmoisia niin kontroversaaleja. Sitten hei, tämmönen elokuva, tätä on monet kehunut tosi paljon, tätä Obsessionia. Mä oon, varmaan onks mä 2-3 viestiä sanonut noihin kommentteihin videoihin, että onko sä käynyt kattoo Obsession, että tää kannattaa mennä katselemaan. Ilmeisesti tää on aika hyvä elokuva sitten. Kun toivoton romantikko katkaisee salaperäisen toivepajun saadakseen ihastuksensa rakastumaan itseensä, hän tajuaa saaneensa juuri sen, mitä toivoikin. Mutta pian hänelle valkeaa, että jostain toiveista joutuu maksamaan synkän hinnan. Carrie Baker on ohjannut ja pääasiassa jotain semmoisia tyyppejä kuin Michael Johnston, Indiana-varoittaja Cooper Tomlinson, Megan Lawless ja Andy Ritt. Hei, muuten mä unohdin sanoa tuossa, mutta on kesän 2026 leffat arvonta sitten on, tai tietovisa on tässä lähetyksessä kyllä loppupuolella sitten, että kyllä se on tulossa. Obsession pitäisi nähdä, sanoo Veli-Pekka Rauta. Joo, mä kyllä pistän tän mun tänne Videospaceen listalle kyllä tämän Obsessionin kyllä, ilman muuta. Idea on ihan mielenkiintoinen kyllä ja niin kuin sanottu, niin moni on, joka on nähnyt, niin on kyllä ihan kehunut kunnolla tätä. Että omaperäinen, omentakeinen kauhuelokuva kyllä. Takonut huikeasti rahaa, vaan 750 tonnia on ollut tämän leffan budjetti. Jumalan kautta, se on kyllä varmasti ollut niin kuin todella iso menestys sitten, koska käytännössä 0 tuotantokustannukset sitten ja sitten laajasti katseltu elokuva kuitenkin. Just ensi viikolla pitäisi Finkinon kesäale alkaa halvempia sarjalippuja, sanoo M. Jaada. Sekin on muuten ihan hyvä pointti, M. Jaara. Tosta unohtikin sanoa, että periaatteessa kun sä noita sarjalippuja ostat, niin kyllähän sä periaatteessa silloinkin pääset paljonkin halvemmalla noissa. Että, no jos puhutaan tästä vielä premium-näytöksestä, niin silloinhan se on joku 16 € sitten. Leffa kuin leffa sitten, jos sulla on niitä premium-sarjalippuja sitten. Että jos haluaa sillä lailla säästää, että ei viitti kokonaista niin kun, subscriptionia ottaa, niin kyllä se kannattaa ehdottomasti näitä sarjalippuja niiden kanssa pelata sitten. Ja siinäkin on just se, että missä varmasti Finkino luottaa siihen, että kaikki ei todellakaan käytä niitä kaikkia sarjalippuja. Varsinkin jos niitä annetaan joululahjaksi, niin voi kuule, mullakin on monta lippua mennyt sillä lailla vanhaksi, että en ole vaan muistanut. Sitten katsoin, että voi vitsi, jaha, nämä menee just toukokuussa, nämä menee ihan viikon päästä vanhaksi. En mä kerkeä näitä enää käyttää. Niin. Ei se ole mitään, mitä mä jaksaisin mennä katsomaan. Tästähän taisi olla jo fyysinenkin, onko vaikka? Siihen joku mä kattelin tästä videoa, sanottiin, että tätä jouduttiin leikkaa MPAAlla sitten MPA jouduttiin lyhentää, että olisiko siinä leikkaamaton versio siinä fyysisellä sitten. Critical Drinker suositti tätä just uudella tupivedolla, ja siis tätä Obsessionia varmaankin, joo. My God, on kyllä hyviä. Jackson Bay ja Schumacher. Joni Laaksonen sanoo, että toivottavasti Chuck Norris pitää huolen siitä, että Michael ei käy
pääse käsiksi pikkulapsiin taivaassa. Alright, no Ave Maria, tästä me tehtiin nyt kyllä video jo, että kannattaa se katsoa, jos ei ole sitä vielä katsonut. Kyllä se oli ihan hyvä filmi ja aivan taatusti menisin tämän katsomaan, jos en olisi tätä nähnyt ja mulla olisi se Finkino Plusan kortti kyllä. Super Mario Galaxy The Movie, no come on, en mä nyt mitään vitu lastenfilmejä me kattoo. Niin tää on ihan selvästi lasten animaatio. Vaikka joo, kyllä mä nyt tykkään Super Mario peleistä siinä missä kuka tahansa tän ikäinen sälli, mutta vittu, en mä mitään vitu lasten paskafilmiä meissä sen takia. Ja mä en vittu tajua, siis niinku, jos joku aikuinen äijä tai aikuinen nainen menee katsoa niinku lasten animaatio ilman lapsia. Ei vittu, mä en niinku ymmärrä sitä. Mä oon varmaan aikaisemminkin sanonut tän, että mä en tajua tätä. Mutta joo, kaikki saa tehdä niin kuin ne haluaa. Joo, MPA olisi pitänyt lakkautua aikoja sitten, ihan samaa mieltä. JK sanoi, että Obsession kiinnostaa, käyn ehkä kattoo. Joo, sitä on tosi paljon kehuttu. Ja mä ihan taatusti menisin kattoon kyllä tuolla plussalla sen kyllä. Tai no lisäsin sen tonne mun listaankin sitten kyllä. Tää oli videopeli elokuvaksi aika hyvä. Niin kaiketi. Mestarien liiga, joo, en aio mennä katsoa Mestarien liigaa kyllä, en helvetissä. Joo, no ei me nyt näitä kaikkia käydä katsomassa tässä läpi, koska esimerkiksi Looten-pelissä siitä on tehty video jo. Mutta siirrytään nyt sitten tässä lähetyksessä siihen kiinnostavaan osioon, eli tuleviin elokuviin sitten täällä Vinkinon listalla sitten. Ja nyt kun mä vielä muistan tämän asian, niin ilmoitan sen nyt tässä, eli oliko se nyt 11. heinäkuuta sitten, niin Niagarassa siis on elokuvateatteri, niin kesän kauhu erikoispesiaali. 11. lauantaita heinäkuuta, niin se on, näytetään Dario Argenton opera ja sitten toi Sleep Away Camp sitten. Niin. Mä sanon nyt sen varmuuden vuoksi tässä, että mä en unohda sanoa sitä sitten, mutta tietäkää se sitten. Superchat ei lähde, tulee virheilmoitus vaan. Oi vitsi, no ketään ei vituta se enempää kuin meikäläistä. Eihän ole VPN päällä. Voiko VPN vaikuttaa semmoiseen? Mitä siinä virheilmoituksessa lukee kyllä? En oikein voi sietää Michael Jackson, joten elokuvaa emme katsomaan, sanoo Ville Korva. No ei todellakaan kannata silloin mennä katsomaan sitä leffaa kyllä. Käy kattoon Amazing Digital Circus. No en mä kyllä oikein tiedä. Mikä se ees on? Joo, Backroomsista me puhuttiin, no Broken English. Otas nyt, kuka toi Marianne Faithfull nyt olikaan? Onko se joku... Mistä se on tuttu? Onkohan mä pannut sitä? Tämä oli Tää on hyvä kans tää Finkinon sivu, kuinka niinku tää toimii niin niinku useimmat näistä kuvat täällä niinku yläreunassa, ne ei toimi tässä desktop-koossa, koska se on suunniteltu tähän kokoon, niinku, kun tää skaalautuu, niin okei, mä en saa sitä niin pieneksi tässä, mutta noi kuvat on suunniteltu katsottavaksi mobiilikoossa, mutta monesti näissä kuvissa ei ole mitään järkeä niin kuin tällä niin kuin desktop-koolla. Se oli se Horror Rubensista. Ai vitsit, joo. Joo, mä en tiedä tätä elokuvaa. Ei tää nyt kyllä kauheasti.
Ai, tää on dokumentti. Marianne Faithfull kirjoittaa Tilda Swintonin ja George McKayn kanssa uudelleen tarinansa elämästään taiteilijana ja naisena parasvalossa. Joo, ei kiinnosta. Mutta sitten, mitä joku saakeli... Minkä takia Suomessa näytetään tämmöisiä? El Kalam al-Eh. Onko Suomessa oikeasti niin paljon maahanmuuttajia, että tämmöiset kuin arabialaiset elokuvat, siellä on niin paljon katsojia katsomassa näitä sitten. Mä vähän veikkaan, että aika vähän suomalaisia menee kattoon tätä. Tässä tuskin on niin kuin edes suomenkielisiä tekstityksiä, vaan tässä on varmaan, olisiko englanniksi tekstitykset maksimissa. Joo, mä en todellakaan mene, en voisi kuvitellakaan meneväni katsomaan tämmöisiä. '60-luvun lopulla Faithfull ajautuu huumeriippuvuuteen, mutta hän teki näyttävän paluun vuoden 1979 albumilla Broken English. Mutta sitten hei joo, Kraken. Ai vitsi, pitäisikö juhannuksessa ostaa taas pullo Krakenia? Mullahan joskus oli se Kraken-kausi tässä lähetyksessä, kun aina juotiin Kraken rommia sitten, mutta tämä ei ole rommista kertova elokuva, vaan tämä ymmärtääkseni oli norjalainen elokuva. Tappaja hai kohtaa alienin kauhua ja ekotrilliä risteyttävässä Krakenissa, joka valjastaa käyttäensä myös katastrofielokuvan tehokeinot. Meribiologki Johanne saapuu komennukselle Vagnesin kylään Norjan syvimmän vuonon Stjøfjordin rannalle. Siinä ovat lohien joukkokuolemat, jotka hän epäilee liittyvän paikallisessa kasvattamassa testattavaa teknologiaa. Keksintö torjuu kalojen loiselämiä ääniaalloilla. Myös poliisi joutuu puuttumaan peliin, kun rantaan huuhtoutuu ruumiita. Ääniaaltokokeet ovat sysänneet liikkeelle jotain suurempaa, joka on elänyt omissa oloissaan yli 1200 metrin syvyssä vuoden pohjavesissä. Ohjaaja Paul Uhle. Ei, siis kuulostaa hyvältä. Kuulostaa kiinnostavalta kyllä. Ehdottomasti tätä voisin mennä katsomaan, jos olisi toi lippu. Ehkä en mä taas sillä niin viittis muuten mennä, mutta tää olisi just semmonen elokuva, tiiäksä, jos sulla on toi kuukausikortti, niin että menisin katsomaan kyllä. Kun nyt kerta NS ilmaiseksi pääsisi kyllä. Joo, tämä voisin jopa lisätä tänne Videospaceen omalle listalleni sitten Kraken. Release the Kraken! Lisätään se tohon katsottavat leffat listaan. Paul Uhle. Kuulostaa Humanize from the Deepiltä. Joo, siis ei toi todellakaan kuulosta kauhean omaperäiseltä toi idea kyllä. Kraken on puhunut. Kaadetaan vähän kaljaa saakeli. Loput kaljat saakeli perhan. Blanc, Bière Blanche. Tappaja hai kohtaa alienin, mainostakseen lupaa hyvää. Joo, ymmärtääkseni toi Kraken oli Night Visionsin levittävä. Sanoinko mä sen äsken? Mutta joo, silloin tällöin Night Visionissa levittää ihan normaali levitykseenkin elokuvia, niin toi on heidän elokuva sitten. Sitten myös näitä klassikkonäytöksiä tulee Stand By Me. Joo, hei. Tämän voisin muutenkin mennä katsomaan kyllä, vaikka oli sitten korttia tai ei, koska tämähän on 86 vuoden elokuva. Tää tarvii muutenkin mun katsella nyt sitten seuraavaa 86 vuoden leffat lähetystä varten, joten mikä sen parempi mennä kattoon näihin klassikkonäytöksiin, kun näähän on vaan 10 nämä liput sinne sitten. Stand By Me.
muistaakseni tää oli ihan hyvä kyllä, siis koskettava nuorisoelokuva kyllä missäs tää menee täällä meillä Tampereella sitten, että se on tiistaina on yksi näytös Iisense salissa, 10. Ei yhtään huono mun mielestä. No joo, eihän nämä mistään filmiprintiltä tuu, vaan nämä on digitaalisia kopioita, mutta olettaisin näitä nämä on 4K-skanneja kyllä nämä kaikki nämä klassikkonäytökset sitten ehkä. Mutta joo. Mitäs te olette mieltä näistä klassikkonäytöksistä? Mun mielestä toi on tosi hyvä idea, että sillä nimenomaan tuolla vähän halvemmalla hinnalla sitten niin kun tuodaan tämmöisiä lämpimästi muistettuja filmejä 70, 80, 90-luvulta ja pistetään niitä teatteriin niin kuin just tuolla yhdeksi näytöksi. Tosin tätä voisi ehkä vähän kehittää mun mielestä, että ei se nyt varmaan vaikea rasti, jos pistää niihin suomenkieliset tekstit. Ei mitään ruotsinkielisiä tekstejä tarvita, se on ihan paskaa muutenkin. Mutta rippaisi jostain, tiedätkö, DVDltä siihen tekstitykseen. Ei niitä tarvitsisi ripata. Mä oon ihan varma, että sen niin kuin tekstityksen saisi helposti lisättyä niihin. Joo. Veli-Pekka ei ole ikinä nähnyt. Siis mä oon nähnyt, siis tästä on ihan sikakauan, kun mä oon nähnyt tää Stand By Me kyllä. Mutta oon mä varmaan muutamankin kerran nähnyt sen kyllä, että mä pistän tän muuten laturin mun mikrofonin vastaanottimen, ettei käy niin kuin edelliselle ukkelille sitten, jolta loppu lähettimestä virta kesken lähetyksen. Niin. Joo, mutta kyllä mä tämän varmaan muutenkin ajattelin mennä kyllä katsoon kaikesta huolimatta tämä Stand By Me. Merinä sanoo, että todellakin kannattaa pääsee katsomaan klassikkoja pienemmällä hinnalla. Joo, se on tosi hyvä. Ja klassikko replayt käy, sanoo Jate Sakari, ja sitten Stand By Me on jännä se rautatiesiltakohtaus. Joo, sehän oli jotenkin tehty sillain niin kuin, mä en muista mikä se motion tekniikka oli. Samaa tekniikkaa on käytetty tuossa se taka-ajetussa, se kun se Harrison Fordi hyppää sitä junan päältä. Siitä oli joku kokonainen dokumentti oli jossain ekstrana ja se oli ihan mielenkiintoinen. Tietysti nykyään nyt se on tehty tarpeettomasti, koska digitaalisesti voi tehdä niin paljon enemmän ja isompaa kyllä noissa niin kuin, noin visuaalisissa efekteissä kyllä. Kaikki vanhat tutut Tukholman elokuvateatterin suurmenestykset jälleen valkokankki. Sieltä sitä parhainta filmimateriaalia tulee kyllä. Ei, diskursiven JM5 todellakin sai toimimaan sen superchatin. Kiitos. Ruotsin kielen ihan paskaa muutenkin. Ville 30.35.2006. Olen koko lailla samaa mieltä tästä itsekin. Kiitos diskursiven JM5 ja sinne meni Finkino kassaan. Niin katsotaan mitä nyt sitten päätetään tehdä tässä. Ja nyt sitten sitä viskiä lisää sitten. Oh yeah. Mikä siinä, sainko kysyä, mikä diskurssimen JM5 oli se vika siinä? Miten sä sait sen toimiin sen superchatin, kun aikaisemmin valittelit sitä, että se ei toimi? Otetaan tästä. Viimeaikaisten näyttöjen perusteella taidan palata lukemaan kirjoja taas elokuvien katsomisen sijaan. Person to Rose Baby. Mikä on viimeaikaiset tapahtuma? Tai viimeaikaiset näytöt? Aki Jalkanen klassikoille kyllä itse. Haluaisin itse nähdä Close Encounters of the Third Kind valko. Se olisi tosi kiva. Ja se olisi kiva, jos ne näyttäisi tällainen niin kuin just varsinkin kun nyt tulee Spielbergiltä tulee uusi UFO-filmi, niin miksi ne voi näyttää Third Kindia ja sitten ET:tä? Eikö se nyt jotenkin ollut niinku trilogia, tai no siis kolmas osa vähän niinku samaa jatkumoa tai jotain semmoista? En mä tiedä, oliks tää vaan joku bullshit uutisankka, minkä mä jostain luin?
Suomi voittoon MM-lätkässä tänään. Siis, onko siellä taas joku vitun peli taas? Monelta se alkaa taas. Mä tiedän, että silloin ainakin puolet katsomasta poistuu johonkin muualle sitten, että jos nyt on muutenkin juhlimassa on no 211 katsojaa, ei se yhtään huono, että mä painan peukkua sille teille, niin painakaa mulle peukkua siitä sitten. Niin. Mutta monelta se peli alkaa sitten, niin mä tiedän sitten. Ja ehkä tää Finkino Plussa, niin 128 ihmistä on äänestänyt ja vain ainoastaan 3% on tämä. Okei, 21.20 alkaa, että tässä on ainakin tunti tehokasta peliaikaa meikäläisellä sitten kyllä. Mutta muistakaa, että voitte katsella rinnakkain näitä lähetyksiä myös. Vaikka tietysti mä kyllä luulen, että ne varmaan ne lätkäijäkin on sillä lailla, että ei saatana, se on kyllä Vilholla, se on live-lähetys samaan aikaan, että ei vitti kyllä pistää samaan aikaan, meinaan se vie kaikki meidän katsojat kyllä. Varsinkin jos se puhuu kesän 2026 tulevista elokuvista. Sitten toinen klassikko leffa on täällä Goonies. Ja tästähän me puhuttiin viime vuonna, kun oli 85 vuoden elokuvia, niin joo. Siis tää ei ole yhtään nostalginen elokuva mulle, koska mä en nähnyt tätä killinä. Ja mä oon nyt tämän 2 kertaa katsonut tässä, sanotaan nyt mitä, 5 vuoden sisällä. Ja mä en tykkää tästä elokuvasta. Mä voin sen suoraan teille sanoa. No, tää on ihan liian meluisa elokuva. Liian tiedätkö. Nämä lapset on yksinkertaisesti liian meluisia tässä. Sen mä sanon, että tässä on hieno se merirosvolaiva, se, tiedätkö, se lavaste. Mutta ei oo. Niin ja Cyndi Lauper on tosi söpö ja sitten se biisi on tosi hyvä, se Good Enough. Se onkin parasta kyllä tässä filmissä, mutta ei nyt muuten. Ja toivon todellakin, että mun ei tarvitse enää ikinä katsella Gooniesta enää koskaan. No okei, ehkä vähän rajusti sanottu. En mä nyt sano varsinaisesti, että tää nyt varsinaisesti huono elokuva on, mutta ärsyttävä se on kyllä. Oho, Nobodylla on parvekkeen mittari näyttää +50. Ai jaa, siellä on joku kielletty sana, supersättiviesti. Joo, toi on vissiin jotenkin kummallisen tarkka noista, että siellä ei saa sanoa mitään niin loukkaavaa, että kannattaa käyttää sinne sensuuri sitten sanoja siihen kyllä. Että. Tää muuten on maanantaina sitten tämän Goonieksen näytös siitä sitten. Ei vitsi, se alkaa jo 9, kaikki lähtee silloin, mä jään yksin tän. Ai säätänä perke. Okei. Urihin vapaus on mielentila. Kuulostaa ei minulle. Urchin vapaus on mielentila. The Triangle of Sadness ja Baby Girl elokuvista tunnettu Harris Dickinsonin esikoisohjaus Urich on vahva ja koskettava myötätuntoinen tarina kodittomuudesta. No joo. No siis tää voisi olla just semmonen, tää on ihan kiinnostava katsoa niin kuin just jostain suoratoistosta, mutta vähän tämmönen elokuva. Ainakin mulla on semmonen, että siis mulla on aika paljon isompi kynnys mennä katsomaan dokumentteja tai tämmöisiä draama-elokuvia elokuvateattereihin, mutta hei, se on vaan mun mielipide ja mä saatan monestakin olla väärässä, se saattaa olla tosi hyviä kyllä. Mutta tämmönen mulla on vaan pieni varaus siinä sitten, että en mä tiedä teistä siitä, mutta en mä tätä kyllä menisi. Jumalauta, Antti Palomäki P71 heittää 23,90. Oi saakeli, oi perkele, nyt lähtee saakeli, nyt slämmätään perkele. No ei nyt slämmätä, otetaan tästä kiinni ja otetaan pienet hömpsyt kiinni ja sitten kyllä joo. On mulla itse asiassa slämmeri vehkeekin. Otetaan slämmeri. Slämmätään Giniä nyt sitten. Meneekös Antti Palomäki katsomaan mitä elokuvia kesällä sitten? Kyllä.
Noniin, Antti Palomäki, niin parilla kympillä slämmätään sitten tässä. Eli Tequila Slammerit, tuttu elokuvasta Hard Boiled. Noniin. Ja puolet rinnukselle totta kai. Mutta siellä on nyt siis tequilaa ja sitten on mun My Soda Streamia. Huom, ei Soda Stream. Ja nyt slämmätä. Kuohua kiltisti. Kiitos. Kiitos. Tarjoan hömpsyt maanantaina alkavan kesälomani iloksi, sanoo Antti Palomäki. Ja se on lisätty nyt sitten tonne Finkino Plus -kassa. Ville Slämmäri sanoo Jaana Vileen sieltä, morjesta vaan. Voidaan joskus, mä tuun teille sinne tupareihin, niin mä voin tehdä tuolla vähän slämmerijuomaakaan sitten tuliaiseksi sitten, niin pääsee vahnuksekin sitten vähän slämmäämään. Spammer Jam. Ville vetää lämä, antaa muiden sauhuta lätkästä. Olet onnistunut keräämään kanavasi ääreen koko joukon. Onko teitä useampiakin siinä? Sinne sitten Antti Palomäki, sinne terveisiä koko joukolle sieltä sitten. Älkää mitään jääkiekkoa meinako katsoa, vaan pitäkää Slämäri-kanava auki. Jep, mutta jätetään Urchin nyt kuitenkin lisäämättä mun katsottaviin listoihin. Ja nyt sitten, onko siellä Merinä paikalla vielä sitten? Nyt puhutaan itse asiaa. Disclosure Day. Ensi ilta 10.6. Eli se ei ole ensi perjantai, vaan se on sitten, tää on niin iso elokuva, että tän ensi ilta onkin sitten keskiviikkona. Ei ensi viikon keskiviikkona, vaan seuraavan viikon keskiviikkona. Ja tämähän on aika odotettu elokuva siitä johdosta, että tässähän on Steven Spielberg on jälleen palannut science fictionin pariin ja myöskin se, että tässä on ufoja ja mielenkiintoinen traileri kyllä tässä on. Mielellään näyttäisin näitä trailereita aina teille, mutta kun mä tiedän, että siis saattaa tulla niin kuin helposti, se on 50-50 chance, että tulee niin kuin toi tekijänoikeushäläri siitä, niin en mä niitä viitti näyttää. Niin, joo. Mutta jos saisit tietää, että me emme ole yksin, jos joku näyttäisi ja todistaisi sen sinulle, pelottaisiko sinua? Tänä kesänä totuus kuuluu 7 miljardille ihmiselle. Se lähestyy Disclosure Day. Universal Pictures ylpeänä esittää uuden event-elokuvan, jonka ohjaus ja alkuperäisidea ovat Steven Spielberg. No niin, Jaana Vilen, tää me voitais mennä kattoon sitten kyllä. Jos vielä on paikalla kyllä. Disclosure Day pitää kyllä nähdä ja Mikko Heinonen sanoi, että tämä kyllä kiinnostaa ja Tapukissa sanoi, että Spielberg on ihan huruukko, mutta odotan, että mitä paskaa tästä tulee. Ja Majoli sanoo kanssa, että tämä kiinnostaa kyllä. Ja Merinaakin varmaan kiinnostaa kyllä. Sori pätkä, olen onnistunut keräämään kanavasi ääreen koko joukon kovaa ja asiallista elokuvatietäjää. No niin. Se on oikein hyvä Antti Palomäki, todella loistavaa ja kunnioitettavaa toimintaa. Ja meneekö Antti Palomäki katsomaan Disclosure Day? Tämä ainakin pistän meikäläisen listalle, heitetään Disclosure Day ihan suvereenisti kyllä. Apassi jotain puhuu, että se oli ennen sitä Mandaloriania oli tullut joku making of puffi siellä elokuvateattereissa. Ja se Apassi sanoi, että vähän uhos, että en mä sitä kyllä tuu katsoa, näytti lasten elokuvalle, mutta no, ei kyllä, siis science fiction on aina ollut kiinnostava laji, varsinkin Spielbergin kolmannen asteen yhteys on kyllä ehdottomasti mielenkiintoinen elokuva kyllä, että
Kyllä mä odotan innolla, että mitä Spielberg saa tästä aiheesta taas aikaa. Oi! Joo, Spielberg, niin se kyllä kuulemma tykkää käydä kusella aina välillä. Sillä lailla, että mikrofoni jää päälle. Ei. Spielberg käy kuusella. Spielberg käy, ei käy paskalla. Haha. Se oli kuselle taas ilman mitään varoitusta. Ai. Sainpas teidät. Näkemättä 4/5 sanoo Brainless Kontula. Spielberg sanoi, että DD on enemmän totta kuin fictionia. Sillä alkaa olemaan aika hyvät neuvonantajat. Vahva kohta lähetys, kusilaulu. Vahvin. Menen katsomaan Supergirl, The Death of Robin Hood ja The Odyssey. Kyllä se oli joo, mä lupaan teille kyllä mennä katsomaan Disclosure Dayn. Oli Abbasin kanssa tai ilman, tai tuleeko se tai mamma arvostelu, mutta aivan taatusti joku video tulee kyllä Disclosure Daysta. Tää on mulle ainakin se kesän odotetuin elokuva kyllä. Ja se tulee jo niin kuin parin viikon sisällä, että se on ihan mukavaa kyllä. Jep. Mutta kyllä te tiedätte, mä oon kova science fiction äijä, mä tykkään skifistä tosi paljon, niin tää on just semmonen no-braineri kyllä mulla. Ehkä Mätsikin voisi lähteä kyllä, varmasti Mätsiäkin kyllä kiinnostaa toi. Ehkä jopa Samikin voisi lähteä. Vaikka mä en tiedä, onko Sami kauhean, se ei ole varmaan, koskahan se olisi viimeksi käynyt elokuvissa, jos ei nyt lasketa sitä, että miten se on poikansa kanssa käynyt kattoon. Niin. Mä en muista, koska oltaisiin viimeksi Samin kanssa käyty elokuvissa kyllä. Siitä on kyllä 1,000,000 vuotta aikaa kyllä. Mutta siellä näyttäisi katsojakin olemaan niin kuin aika kiinnostuneita tästä elokuvasta. Raasei Spirit Food ainakin kehota, mamma arvosteluvideot on aina kivoja, sille suunnitellaan peukkuja. No joo, ei todellakaan. Kyllä me käydään niin paljon kuin vaan me pystytään niin kuin aikataulut sovittaan kyllä. Että. Ja tietysti niin kuin semmoiset kiinnostavat leffat, että Olisipa parasta päästä teidän kanssa katsomaan. Ei mitään sitä merinä kuule. Ota siitä vaan taksin perseen alle ja suhaat sillä Tampereelle katsomaan kyllä. Yes. Mutta Disclosure Day on tosiaan siinä. Ja sitten hän tulee. Tämähän oli ensi perjantaina. Ensi viikon hetkinen. 3.6. eli ennen Disclosure Dayta. Eli siis 6 päivän päästä. Masters of the Universe. Joo, no. Mä tiedän, että siellä on varmasti paljon ihmisiä, jotka tätä odottaa. Ja mun täytyy teille sanoa, että tämä ei ole kyllä semmoinen, mitä mä kamalasti odotan. Siis kuuluuko toi muuten toi ääni teille? Siis mulla ei kuulu ääntä tässä niin tänne. Mutta näyttäisi äänentoistolaite toistavan ääntä sinne teille kyllä. Okei. Hei. Mä olin killinä aivan älyttömän iso He-Man fani. Siis mulla oli sikana näitä Masterseja. Oli Pääkallolinna ja sitten mulla oli toi Käärmelinna.
Hordak. Ei kun hetkinen, mulla oli Pääkallolinna ja Hordakin linna. Oliko, joo, oli mulla semmonen joku punainen linna. Se oli varmaan se käärmeen linna. Ei. No niin, okei. Mulla ei ollut Pääkallolinna, mulla oli käärmeen linna ja Hordakin linna. Mulla oli varmaan pitkään lainassa joltain oli se Pääkallolinna, mutta se ei ollut mun oma. Sitten oli monta kymmentä niitä ukkoja, ainakin 20 niitä ukkoa oli kyllä joo. Ja niillä leikittiin tällä ja sitten tuli Mastersin elokuva, tai oikeastaan mä sain kuulla vasta siitä, että tästä on leffakin tehty tyyliin joku 3 vuotta sen jälkeen, kun se on tullut. No se oli kyllä ihan paska. Ja mä en tajua, että ketä varten tää uusi elokuva nyt on valmistettu, koska siis tää traileri näyttää ihan tämmöitä Marvel-elokuvalta. Eli se selvästi puhuttelee nuorisoa, mutta ei varmaan teinit oikein ole kiinnostuneita tämmöisestä. Eli mä veikkaan, että kohdeyleisö olisi varmaan mun ikäiset äijät. Mutta mä ainakin omasta puolestani voin sanoa, että tää näyttää liian tämmöistä nykyaikaiselta supersankarielokuvalta. Eli mulla ei kauheita odotuksia. Mä en todellakaan ole varma, menenkö mä kattoon tätä. Kiinnostaako mua niin paljon mennä tää kattoon. Mutta mitä te olette mieltä? Pitäisikö mun mennä kattoon? Menettekö te kattoon? Pitäisikö mun mennä kattoon ja tehdä video tästä? Siis aivan varmasti teen video, jos mä menisin kattoon tämän, mutta onko siellä kiinnostusta tätä kohtaan? Kyllä. Joo, ei tää näytä olevan mitenkään sellainen nasevasti Barbie, siis semmonen vähän itsetietoinen, vaan tää on tämmönen seikkailuelokuva kyllä. Eniten harmittaa, että aikuistuttuani lahjoitin kaikki Masters of Universe-ukot ja krääsän serkkuni lapselle. Uusi Punisher-lyhäri oli hyvä Right-tyyppinen mättä. En mä nähnytkään tommoista kyllä. Mulle tuo He-Man-leffa on kesän kiinnostavin leffa. Aluksi Teelan näyttely oli Baby. Sitten mua kiinnostaa, että näin maskulinen leffat otetaan tänä päivänä. Joo. Odotan innolla leffaa, että Japen arvostelua siitä. Eikö sä mun arvostelua odota siitä? Kukaan ei edes nykyään tiedä, kuka on He-Man. He-Man voi olla parhaimmillaan sellaista harmitonta mössöä. Semmoiset, ketkä on itse kaikena ollut He-Man faneja ja nyt menee katsomaan oman lapsensa kanssa. Ja siitä syystä kannattaa kaima hyvä ei kun Mastersia katsomaan. En ole menossa katsomaan. Masters of the Slutverse. Kyllä kiinnostaa. En usko, että on täyttä Marvel-kohellussa. Siellä tulee paljon. Huomaan, että siellä kyllä on paljon kiinnostusta tätä filmiä kohtaan kuitenkin. Onko Orko-leffa? Eikö se Orko näkynyt tuossa trailerissa? Niin kuin mä sanoin, niin en mä nyt viitti näyttää. Se olisi kiva katsella näitä trailereita tässä, mutta kun en mä halua siis mä voin tuolla pätkittäin näyttää sitä, mutta vähänkin pidempään näyttää, niin sieltä tulee se vitu copyright. Mulkvisti tulee siellä jotain persettelee, jotain paskaa sieltä saatana. Kuka tää näytteli? Onko tää joku ensikertalainen? Se on ihan He-Manin näköinen kyllä, mutta en mä näe Orkoa tässä nyt kyllä missä. Petteri Orko. Korodei sanoo samat asiat, mitä mullakin tuossa oli, että kyllähän tää kiinnostaa vanhaa motufania, mutta traileri näytti kyllä huolestuttavasti juuri perus Marvel-elokuvalta. Kyllä Villenkin arvostelu kiinnostaa, kunhan ei päädy paskasaaviin. No hei, ei se mun vika ole, jos filmi päätyy paskasaaviin. Ainoa mikä arvelettua on päähenkilön pieni koko. Siinä pitäisi olla Lou Ferrigno.
Se on muuten, se piirretty sarjahan oli iso juttu kanssa, mutta siis eihän se Suomessa tullut, muistaakseni se tuli joskus niinku, ihan niinku 80-luvun lopussa tai 90-luvun alussa se He-Man sarja tuli MTV3 joskus iltapäivästä. Tai oliko se vaan mainostelevisio, että se ei ollut edes oma kanavansa vielä. Mutta niin kun, siis He-Man sarjahan on alkanut mitä 82 tai 83. Ja sitä esitettiin mitä 85, 86 asti. Se on Suomessa tullut niin kuin virallisesti niin kuin tosi myöhään. Siis paljon sen jälkeen, kun virallinen Masters-kuume oli jo laantunut kyllä. Niin kuin. Juuso Paakko, 10 € lippu hankittu Masters of the Universe, yes! No ne, ei mitään. Kai se sit munkin pitää mennä kattoon kyllä. Otetaan tästä viskiä kyllä. Kiitos Juuso Paakko. Ja sinne meni Finkino Premium Plus rahastoon sitten superchattiin hyvään tarkoitukseen. Tai en mä tiedä, onko se hyvään, mutta kuitenkin. Ai Lundgrenin väitetään tekevän cameo-referenssin. Se olisi kyllä ihan hauska. Tiumies! En tiedä kävittekö sen Backroomsin läpi, mutta Hesari antoi 5/5. Oho, herra jumala. Käytiin läpi ja siis mä lisäsin sen tänne mun listalle, että filmejä, joita haluan kyllä käydä katsomassa, niin mulla on täällä Videospacessa tämä katsottavat leffat listat. Niin täällä Disclosure Day, Kraken, Obsession ja Backrooms on tänään lisätty tänne sitten. No, nämä on näitä vanhoja tässä, mutta tosiaan Backrooms oli ensimmäinen, minkä mä lisäsin tonne listalle kyllä. Ja se vaikuttaa oikeasti kiinnostavalta kyllä. Raulihan teki siitä videoja. Rauli ei tainnut antaa kuin 3+, mutta Raulin yleisarvosana oli ihan positiivinen kuitenkin. He-Manin voimaa tahdon mä käyttää ja persettä näyttää, tadaa. Just näin, Joni Laaksonen. 80- ja 90-luvun taitteessa He-Man tuli kolmoskanavalta muistaakseni 17 aikaa jonain viikonpäivä. Juuri tämän minäkin muistelisin. Tulossa Nordic Blu-rayna Lundgrenin ja Fiersity ja Corbuchin The Mercenary. Mitä Lundgrenia on tulossa Blu-rayn? Ja hei muuten Pierään, kiitos, sun paketti saapui. Mä en muistanut erikseen kuitata sitä, mutta ei ensi viikon loppuna, mutta sitä seuraavana niin Abasin kanssa unboxataan myös se laatikko sitten. Mennään eteenpäin He-Manista ja no Scary Movie osa 6, tai no oikeastaan tää nyt on vaan Scary Movie. Niin minkä takia ne ei voi pistää vaan niinku Scary Movie 6? Mä en niinku tajua, onko tää niinku remake nyt sitten? Okei, Scary Movie, me ollaan kuvattu Abasin kanssa video, missä ollaan katsottu kaikki 5 Scary Movieta ja sieltähän te näette, niin siis jäsenille se Scary Movie-video on siellä jo katsottavissa. Se tulee kaikkien katsottavaksi sitten torstaina ja on suunniteltu, että Abasin kanssa mennään perjantaina sitten katsomaan tämä Scary Movie remake sit vissiin tässä on kyseessä. Joo. Ei siitä tällä haavaa sitten sen enempää, että siellä varmaan moni odottelee tosi intopiukeena sitten tätäkin filmiä sitten. Mitäs siellä sanotaan Lisäksi Raulin elokuvaselonteot ovat valheita eikä mies tehdä elokuvista muutenkaan mitään. Niin just.
No niin, Pieron on saanut arpajaisjuuta. Ja hei, siitä tuli mieleen, oliko se Tutipuntille ja sitten Kalifornian Janille, niin siis mä rupesin tänään miettimään, että ei vitsi, lähetinkö mä ne palkinnot? En mä ole lähettänyt saakeli mitään palkintoja. Tai niin kun, joo, mä pistän niitä tulee sitten tossa. En oo unohtanut. Mutta joo, Scary Movie, niin se ei siitä kai se enempää nyt tähän hätään. Videospace 6, jääkiekko 0. Niin, tätä joku pyysi, että me Ville kattoon The Amazing Digital Circus, The Last Act. Mikä tää nyt on? The Viral Internet Sensation, The Amazing Digital Circus comes to the long-awaited conclusion in a feature-length theatrical release. This last act combines episode 8 with all new hour-long episode 9 for fans to see before anybody else in the world. With Kane gone and the circus dark, the cast are left with only the mistakes and traumas of their past to keep them company. Mulla aavistus, mulla ei ole mitään käsitystä, mitä tää edes tarkoittaa. En pistä katselulistalle. Tää on jotain muuta saakeli. En mä mene. Joku internet sensation. Onks tää joku vitun TikTok-paska? Toy Story 5. En vittu varmasti mene mä en oo elämässäni nähnyt yhtäkään vitun Toy Story-elokuvaa. Enkä mene katsomaan. Ei, siis mä sanoin aikaisemminkin, mä sanon tän uudestaan. Mä en ymmärrä, minkä takia joku aikuinen menisi ilman lapsen seuraa katsomaan mitään lasten animaatioelokuvaa. Ja turha alkaa selittää mulle, että no niin se on kyllä aikuisille vitsejä. I don't give a fuck. Mua ei kiinnosta vittuakaan. Oli siellä vaikka kuinka härskiä, vaikka no okei, sit mä menisin katsoa, jos olisi pilluvitsejä. Mutta niin kun, en mä usko, että näissä on pilluvitsejä. I don't care. Te voitte mennä katsomaan, mutta minä en katso Pixarin elokuvia kyllä. Vaikka olisi kuinka paljon Finkino Plus-kortteja ja mitä tahansa etuuksia kyllä. Vaikka ilmatteeksi pääsisin, niin en mä jaksaisi mennä katsomaan. Niin, Michael Jackson menisi ainakin katsomaan. Joo. Sitten on jonain päivänä. Mikäs tää tämmönen? Nyt on listalla liikaa syitä olla ostamatta premium-jäsenettä. Sin City on ainoa animaatio, joka katsoo. Jonain päivänä Petit un jour. Ranskalainen Amélie Bennien on hurmaama ja moderni musiikin siivittämä elokuva Partir un jour avasi tämän vuoden Cannes elokuvajuhlat. Siis oikeastaan tää niin kuin alku jo kertoo siitä, että joo, ei tää on mun elokuva kyllä yhtään niin kuin. Ei vittu. Hän palaa lapsuutensa maisemiin ja ottaa hoitoonsa vanhempiensa vaatimattoman ravintolan. Kaukana Pariisin sykkeestä hän tapaa nuoruuden rakkautensa ja unohtuneet tunteet kuplivat pintaan. Kokkauksen ja keittien tuoksuisena keskellä Cecilin elämään hiipii uusia sävyjä ja vanha liekki alkaa syttyä uudelleen. Ja, ei. En ole tämmöisten elokuvien kohderyhmää, en niinku yhtään. En menisi ilmatteiskaan kattoon kyllä. Sitten tää Petti, niin tää on varmaan taas joku intialainen ihme. Rural sports drama. In 1980s rural Andhra Pradesh, a spirited villager unites his community through sports to defend their pride against a powerful rival. 2 tuntia 56 minuuttia. Ei. Nämä on taas jotain näitä tämmöisiä maahanmuuttajaelokuvia.
Nine, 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 nine ja nine, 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 nine. Legally Blonde. Voi vitsi. Elle Woods. Siis onks tää näitä klassikkonäytöksiä? 10 euron klassikko. Niin onks tässä on muuten Reese Witherspoon. En oo muuten ikinä nähnyt Legally Blonde elokuvaa kyllä. Onko se mistään kotosi? Villessä ei asu romantikko. Mä sanon suoraan, että noin arabiankieliset komediat on semmoista pökälettä, että huh. Joo, mä voin kuvitella. Hei, nyt täällä ilta pimenee sen verran, että mun täytyy varmaan muuttaa vähän valaistusolosuhteita. Riittääköhän tää lamppu tähän? No ainakin se varmaan vähän parantaa. Mä haen nyt kaljan sitten. Ja röyhtään saatana. Röyhtäsinkin vielä kaupan päälliseksi. Ja vielä 3. kerran. No niin. On tulossa Jason Statham elokuva. Amelie. Mä en oo ikinä nähnyt. Mun täytyy myöntää, mä en oo ikinä nähnyt Amelie. En ikinä. Tää ei kiinnosta mua. Tää ei ole koskaan kiinnostanut mua pätkääkään. Eikä kiinnosta vielä tänäkään päivänä. Mutta kertokaa tosiaan, että onks tää ihan vitu hyvä, niin kuin kaikki sanoo. Voi vitsi, nyt kaikki kaljet tipahti. Koska Cancel katsomaan. Tiedätkö, mulle tuli kutsu siihen pressinäytökseen Cancelista. Se olisi ollut Tampereella tossa, mutta en mennyt kattoon Cancelia. Intia-leffoja on ollut hitosti suoratoistossa, mutta en tiedä kuka niitä katsoo. Ihan varmasti varmaan Intiassa niitä paljon katsotaan kyllä. Joo, mutta en mä nyt kyllä mene Amelie katsomaan, se on ihan varma. Vaikka on nyt 10 klassikkonäytös, mutta mitä vittua mä siellä tekisin, saatana. Angelina Jolie elokuvassa Randy Couture, ei vaiska. Angelina Jolie tähdittää Pariisin muotiviikkojen kiihkeään sykkeeseen sijoittuvaa eleganttia draama-elokuvaa Couture. Melkein tää ensimmäinen lause kertoo jo kaiken. Pariisin muotiviikot. Siis mua ei vois vähempää kiinnostaa Pariisin muotiviikot. Okei, mua kiinnostaa Angelina Jolie kyllä. Varsinkin ilman niitä muotivaatteita kyllä. Mutta ei. 9 ja 9. 1999. Ei. Itse otin lippu Almeliin kuin e-passi. Joo, kyllä se Jolinen on se kyllä aikamoinen. Ootteko kattonut Cyborg 2 The Replicator, niin siinähän se taitaa olla Angelina Jolien ensimmäinen elokuva. Katsotaas nyt, millekäs Angelina Jolie näyttää täällä. Olisiko joku mehukas lähikuva? Mä haluan mehukkaa lähikuvan nyt.
No, kyllä. Mutta joo, eiköhän se filmi nähty siinä jo, pojat. Sitten 12.6. kesäkuussa Renny Harlin palaa täyteen toimintaan ja tulee Rennyn uusi hai-elokuva Deep Water. Joo, Deep Water, niin hai-elokuva sitten taas. Että kyllä tää pitää varmaankin mennä kattoo, siis tää on varmaan ihan paska, mutta on se sentään, se on kuitenkin Renny Harlin ja onko siellä näköjään Ben Kingsleykin näköjään näyttelee siinä. Ja se on hyvä tää. Tää joku lentokone, se crashaa johonkin ja sitten joku hai tulee pureen perseeseen. Aaron Eckhart näyttäisi olevan siinä. Joo. Los Angelesista Shanghain matkalla lento syöksyy Tyynenmeren. Turvasta selvintäjät pienet eivät ole yksin ja heidän on taisteltava hengessään haiden ympäröiminä. Elokuvan on ollut Renny Harlin, Ben Kingsley, Aaron Eckhart ja Mark Hadlow. Voi vittu, Renny, lopeta jo. Kyllä mä pistän Deepwaterin. Tää on semmonen filmi, mikä varmaan pitää mennä kattoo kyllä. Ja tehdä sitä video. Ihan vaan koska Renny. Koskahan viimeksi on ollut hetkinen, tää oli väärä Deepwater. Koskahan viimeksi on tullut Rennyn elokuvateattereihin. On siitä jo varmaan vähän aikaa kyllä. Vittu, se Duathlon Pass on, malautas oli paskafilmi kyllä. Ihan vitu huono. Joo, ei me nyt aleta mitään World Touria katsoa. Mä en oikein tajua, että siis minkä takia, tää on joku Unoton 48 gaalanäytös. Minkä takia tämmönen on? Eikö tää ollut viime vuoden elokuva tää Long Walk? Tässä on niinku ihan näin. En mä tiedä miksi se lukee tossa, mutta Long Walk, niin eikö se tullut viime kesänä? En ole nähnyt. Stephen Kingin kirjaa. Varmaan ihan katsottava, mutta en ole sitä nyt nähnyt. Toy Storysta me jo puhuttiin, että en aio mitään katsoa. Major Expo Watch Party, Pelaajat.com, en tiedä mitä tää tarkoittaa. Ei me niitä aleta tutustua näihin. Jackass! Best and Last. Ollaan Apassin kanssa jo sovittu, että seuraavaksi otetaan projektiksi, katsotaan kaikki Jackass-elokuvat kyllä sitten ja mennään tääkin sitten katsomaan kyllä tämä Best and Last sitten. Mitä te olette mieltä Jackassista? Aiotteko te mennä kattoo? Mä pistän tän mun listalle kyllä tonne Videospaceen, niin Best and Last, Jackass Best and Last, niin katsottavat leffat listalle lisättyy. Long Walk oli täyttä mehiä, ei ole katsottua. Okei, en mä varmaan sitä jaksa. Tuli Long Walk, ihan hyvä King, sanoo Tutipuntti taas. Jackass-videosta voi tulla mielenkiintoinen. Joo, meillä on paljon puhuttavaa kyllä Jackassista. Mä näin vissiin pätkän sitä Renny ja sen muijan tosi TV:stä. Meinasin saada sydärin, kun kaukosäte ei heti löytynyt ja joudun katsomaan sitä useamman sekuntina ja sanoin diskursiivinen JM5. Jackass, noloja uhkaa ja tyhmää sekoilta. Ei mua kiinnosta oksennuksen juonti ja leluautojen perseeseen tunkeminen hirveä. Mulksonste movie.
Long Walk oli parempi kuin The Running Man. Oho, no se on jo. Siis tarkoitatko remakea tästä Running Manista? Tai siis uusi elokuva sieltä, eikä välttämättä remake. Sitten joku Kuopus. Le Petit Dernier. Kuopus kertoo nuoren naisen herkän kasvutarinan tasapainosta omien tunteiden ja ympäristön asettamien paineiden kanssa sekä rohkeudesta löytää oma äänensä muiden odotusten keskellä. Joo, ehdottomasti ei. Ei. En voisi kuvitellakaan katsomani Kuopus-elokuvaa kyllä. Sitten tulee toinen niin sanotusti kesän jytky-elokuva, Supergirl, DC Studiosin seuraava elokuva, joka valloittaa valkokankaat. Saapuu ensi kesänä elokuvateattereihin ympäri maailmaa Warner Bros. Picturesin levettävänä. Sen pääosassa nähdään Milly Alcock, joka on kaksoisroolissa Supergirl Kara Zor-Ellien. Kun häikäilemätön vihollinen iskee yllättäen lähipiiriin, Kara Zor-El eli Supergirl joutuu pitkin hampain yhdistämään voimansa odottamattoman kumppanin kanssa sekä kun heidän suunnitelmassaan oikeutta janoten eeppiselle kostomatkalle kohti tähtien välistä avaruutta. Ohjaaja Grace Gillespie ja pääasiassa Jason Momoa, Milly Alcock ja David Kurnholz. No niin, tätä varmaan sitten moni tykkää olla menossa tai moni haluaa mennä katsomaan tätä. En nyt oikein tiedä. Mä en oikein tiedä. Pitäisikö se mennä kattoo? En mä tiedä. Heittäkää sinne kommentteja. Mä haen tuon lampun tohon, kunnon lampun tosta. Toi ei oikein riitä toi. Perkele! Nyt tippuu lasi taas. Viskilasi. Perkele! Voi perkele! Voi kyrvien... Vittu, saatana. On paskaa saatana, kun ei vittu mitään tilaa ole saatana millekään. Vittu, kaikki lasit menee aina päin vittuu satanan paskaksi. Voi vittu kun vituttaa saatanasti. Perkele. Perkele. Oi vittu. Perkele. Saakeli. Voi perse. Oi perseen suti. No niin, nyt on valo. Nyt pitäisi tulla valo. Perskate. Perse suti. No ai saaki. Oi. Ville 22, eikö pysähdy ajatuksen voimalla ilma? ei, valitettavasti ei kyllä. Joo, mun tarvitsisi kyllä muovilaseja käyttää, se on ihan totta kyllä. Joo, Milly kaikki kukko. Äkkiä tekilaa, että hermot laskee, sanoi Jaatesakeri. No niin, otetaan sitten pieni tymäys tekila. Tää oli muuten semmonen traileri, mitä mä silloinkin näytin tossa. Se, kun Apassin kanssa tehtiin video silloin vuoden vaihteessa, että tulevat tämän vuoden elokuvat. Tätä traileria kun näytin, tästä tuli tekijänoikeushäläri, joten sitä me ei nyt katsota, mutta
mä en pistä tätä mun listalle, että siis sanotaan näin. Siellä varmaan moni on semmonen, joka tätä odottaa innolla kyllä, mutta en mä oo kattonut Superman-elokuviakaan, niin en mä nyt tiedä. Vaikka mä tykkään kyllä Milly kaikki kukot naisesta, mutta joo, no, näytetään nyt sitten, että miltä se kaikki kukot. Joo. No jaa. Mutta tää on vähän tämmönen. Nää on näitä. Ei kyllä kiinnosta James Gunnin uusin Supergirl. Se Superman oli jo niin paskaa, että ei helvetti. Joo, mä en oo tosiaan, niin kuin mä sanon, voi vitsi nyt Kaljakin kanssa, voi vitsi. Mä en oo todellakaan nähnyt Supermania. Siis mä oon nähnyt niitä vanhoja, mutta Leffamaailma Kino heitti 149 tarran. Hyvä Leffamaailma Kino. Kiitos. Ja onnea lähetyksiin ja kaikkea hyvää sinne. Vähän siivoo näitä siruja tästä. Se oli vielä puoliksi täynnä viskiä vielä, perhana. Mitäs Leffamaailma Kino, niin mikä on seuraava lähetyksen aihe sitten? Ja Nobody lasirahastoon 5 €. Ei mene lasirahastoon, menee Finkinon plus rahastoon kyllä. Gunnin Supermanin unohdin ennen lopputekstejä, että niinkin hyvä filmi sitten. Se on jo hyvän filmin merkki. Siellä olisi vielä pienet helmet kyllä. Joo. Hypestä huolimatta korkeintaan 3/5, siis Superman. Joo, ja siis mä en oo ikinä ollut mikään, tiedätkö, no te tiedätte se, että en mä oo mikään, tiedätkö, supersankarielokuvien suurin ystävä, en todellakaan. Siis Batman on semmoinen, mistä mä tykkään Tim Burtonin filmeistä, ja sitten Watchmen. Mutta eipä siinä oikeastaan sen kummempaa. No, voiko sanoa, että Sin City ei se ole supersankarielokuva? Leffamaailman Kinon seuraava video on vähän parempi analysointi tuosta Star Wars The Mandalorian Grogu-leffasta. Parempi kuin mikä? Randomness lähetti tarran pair character punching niin se lukee toi tarra tuossa kirjaimina sitten. Katsotaan minkälainen näin. Kiitoksia tosi paljon. Joo, pair punching kicking, joo. Se menee rahastoon. Kiitoksia todella paljon with randomness. Iilaa with randomness. Eiköhän tää voida nyt tää polli nyt keskeyttää muuten tässä, että 96% vastaajista Galluppiin vastasi, että ei ole Finkino-jäsenyyttä, plus-jäsenyyttä. 3% oli Finkino Plus ja 1% äänesti, että on Finkino Premium Plus. Joo. Lapsena kävin 9-vuotiaana Teräsmiehen katsomassa teatterissa. Olihan se kökkö, mutta jestas mikä nostalgia-arvoja. Onhan sinä Brand. Siitä on muuten tosi kauan aikaa, kun mä oon käynyt oon kattonut sen ensimmäisen leffan kyllä. Joo. Mennään eteenpäin tästä Supergirlista. Siellä varmaan kohta lähtee kaikki katsomaan jääkiekkopeliä. Muistakaa, että voitte seurata
myös samaan aikaan sitten kahta lähetystä myös, jos haluatte. Eli tätä ja sitten Leffamaailma Kinon lähetystä. Okidoki, elikkä kätyrit ja monsterit. No okei, ei me nyt puhuta taas näistä lasten animaatioista, koska te tiedätte mun suhtautumisen niihin. Ei me puhuta siitä mitään. Mutta sitten tulee 3. heinäkuuta sitten tulee semmonen kuin Death of Robin Hood. Ja tässä näyttelee sitten Robin Hoodia tämmönen ukkeli kuin Hugh Jackman, joka parhaiten varmaankin muistetaan elokuvasta 43, Movie 43 sitten. Joo. Elokuvien Pik ja Hiljainen paikka 1, Hiljainen paikka päivä 1, ohjaajan Michael Sarnowskin synkkäsävelen toimilainen thrilleri Death of Robin Hood paljastaa pimeän puolen lukuisten veritekojen jälkeen Robin Hood haavoittuu vakavasti ja uskoo viimeisen taistelunsa koittaneen. Hän päätyy salaperäisen parantajanaisen hoiviin, joka tarjoaa hänelle mahdollisuuden sovittaa syntinsä, mutta menneisyyden teot eivät jätä häntä rauhaan. Muissa roolissa nähdään muun muassa Bill Skarsgård ja Noah Jupe. Tää on kiva, kun tää on vaan minuutin mittainen. Vähän sama kuin Jackasskin oli. Ei paha. Siinä niinku kerkiä mainokset menee, sit se ei kerkiä, kun filmi tulee. 1 minuutti ja se on siinä. Eiköhän lähetä kotiin. Tää onkin helppo. Yllättävältä saadaan uusi Robin Hood. No joo, en olisi odottanut kyllä. Taas yksi hyvä Michael, eli Michael Sarnowski. Katon lätkää ja tätä striimiä. Siinä on asennetta Brainless Kontula. Yhteiskatselu jääkiekko ja Vilhoselosta. No se olisi ehkä niinku semmonen, tiiäksä, se olisi varmaan hauskaa sen ehkä 2 minuuttia. Ja sen jälkeen ei. Joo, siellä se joku satainen runkkari. Nyt se lämmää ton. Ei vittu, mennyt sinne päinkään. Voi vittu. Vittu mikä runkkari saatana. Blue Heron. 1900-luvulla 8-vuotias Sasha ja hänen perheensä muuttavaa uuteen kotiin Vancouverin. Uuteen alkuun pääsemässä vaikuttaa perheen vanhimman pojan oireilu, joka saa vaarallisia piirteitä. Palkitun ohjaaja Sofia Rönnvarin esikoiselokuva on mestarillinen kuvaus uneliaasta kesästä, lyyrisen syvällinen kertomus asiasta, joita kannamme mukana. Joo. Tää menee taas tähän osastoon draama-elokuva, että en mä nyt jaksa katsella, mutta siis nämä vois olla ihan hyviä, jos tämmönen vaikka tulee telkkarista. Sä niinku, teetkö sä semmoinen fiiliksen, kun jää vaan katselee jotain. Et, joo, okei, no tää vetää mukaansa sillä. Sä et ole niinku suunnittelemassa katselemassa sitä, mutta se ei vaan jää pyöriin siihen ja sä alat katteleen sitä. Mutta en mä nyt tietoisesti niinku etsiytyisi katsomaan tämmöistä draama-elokuvaa. Ja siis tää ei tarkoita sitä, ettäkö mä niinku suoraan paskantaisin päälle, vaan se tarkoittaa sitä, että tää on niinku lähtökohtaisesti semmonen elokuva, mitä mä en, se ei kiinnosta mua niin paljon, että mä menisin elokuvateatteriin katselemaan sitä. Tää on myös hienoa, että aina kun menee seuraavalle sivulla, niin sitten niin se aina alkaa alusta toi lista. Vai Jana, eikö tää ole se joku vitun Disney-elokuva live action, niin eikö tää ollut se joku saakelin animaatio? Ei juman kautta ne jaksaa tehdä näitä. Voi saakeli. Vaiana live action Disney Oscar-ehdokkuuden saavuttaneen rakastetun animaatioseikkailun live action versiossa Vaiana vastaa Valtameren kutsu ja purjehti ekaa kertaa kotisaartaan montuita ympäröivää riuttaa edemmäs mukanaan pahamainen puolijulma Mau Dwayne Johnson. Yes! Dwayne Johnson vittu! Yeah! Wow, shit! Katsotaas trailerista pätkä. Dwayne Johnson. Okei, tää on varmasti ihan vitu hyvä. Näyttää kyllä paskalle. Ihan vitun paska.
Mä olen nähnyt Dwayne Johnson. Noniin. Yes! Yes! Dwayne Johnson. Onko Vilho seurannut mitään sarjoja? Hei, 2 euroa heittää Haujua. Ai niinku viime aikoina vai yleensä? Mä en oo kyllä viime aikoina kattonut niinku mitään sarjoja. Ei mulla ole mitään suoratoista, enkä mä kattele telkkaria, eikä mä oon ostanut mitään sarjoja. En oo kattonut, mikähän viimeisin sarja olisi ollut, mitä mä olisin kattonut, niin mä en edes muista. Mä en edes jaksa muistaa. Koska mä olisin viimeksi kattonut, siis jos ei nyt lasketa V-sarjoja, mitä mä kattelin videon varten, ei nyt varmaan niitä lasketa, niin en muista. Odyssey on yksi, minkä voisi katsoa läpällä, mutta en kyllä vakavamielisesti menisi. Ei olisi läppä. Niin Miami Vicein mä kattelin, mutta kun ne on tosiaan uusia sarjoja, niin voiko se välttämättä sanoa sitten, että minä katselin tätä? Tai siis, että olen seurannut sarjaa. Sledgehammerin katselin kyllä sarjaa varten. Tai ohjelmaa varten kyllä. Okei, sovitaan, että Sledgehammer on viimeisin televisiosarja, minkä mä katson. Se vastaa kysymykseen. Ei kun Ride TV-sarjan mä kattelin. Joo, siitä on tulossa video. Elokuvan ekspertit käsittelee Ride-sarjaa tuossa vähän ajan päästä. Stay tuned. Miten mä en muistanut sitä sanoa? Mutta sitten tulee iso jytky viikkoa myöhemmin, eli 17.7.2026 Christopher Nolan 3-tuntinen epokki The Odyssey. Ja niille, jotka eivät tiedä, niin siis The Odysseyhän on siis toi kreikkalainen tämmönen mytologia-tarina, joka on siis useita kertoja filmatisoitu, mutta harvoin kyllä varmaan näin niin 70-millisille filmille kuvattuna. Tämä olisi kyllä mielenkiintoinen nähdä niin kuin, tiedätkö, oikein IMAX-teatterissa sitten. Eikö se ollut niin, että se on kuvattu 70-millisellä IMAXilla koko elokuva? Ja kun tiedetään Christopher Nolanin tämmönen niin kuin taipuvuus tehdä niin kuin eeppisiä elokuvia, niin tämä voi olla kyllä kohtalaisen epokkimainen. Tosin tämähän on saanut vähän flagia siitä, että tässä on tiettyjä roolihahmoja sitten vaihdettu niin kuin, näin niin kuin nykyaikaisittain enemmän diversiteetti, siis tällainen tiedätkö, niin kuin vähemmistöjä edustamaan tiettyjä hahmoja, jotka nyt sitten, jos me mietitään, että tämä on kreikkalainen mytologiatarina, niin ei siellä varmaan kauheasti Kreikan aikaan ollut mitään niin tämä ei ollut mikään semmoinen niin kuin monikulttuurinen valtio kuitenkaan. Niin. Odyssey näyttää harmaalta ripulilta, pysyn kaukana. Voin nukkua sen läpi joltain cam-versiona, jossa on kasinomainos. Maalifi, mitä tykkäsit Raidista? Oliko parempi kuin vai huonompi? Mitä odotit? Kysyy Lossikuski. Spoilers, tykkäsin tosi paljon, mutta tosin sanotaan, video on tulossa kyllä. Huachua 666! Ja nyt otetaan, pitäisikö mun oikein ottaa slämmerit? Teetkö arvostelun The Carpenters Sonista? En mä ikinä kuullutkaan. Mikä on The Carpenters Son? Onko se joku Jeesus-elokuva? Varmaan, todennäköisesti kyllä. Trojan katselin tossa, kun Töllöstä tuli. Ei se ihan kehno ollut. Tiedätkö, mä oon nähnyt Trojan viimeksi silloin, kun se oli elokuvateattereissa. En mä oon nähnyt sitä sen jälkeen kyllä. Joni Ahonen sanoi, että tämä kiinnostaa tosi paljon. Ehdottomasti käyn IMAX-salissa katselemassa. Asuuko Joni Ahonen? Asuuko sä siinä lähellä? Eikö se ole toi Itäkeskuksen Finkino, missä on toi Suomen ainoa IMAX?
Suomi 1 ja Kanada 0, sanoo Brain. No niin, otetaan nyt sitten Huachua 666 superchatille ja Suomi-Kanada. Suomi 1 ja Kanada 0, niin mä voin selostaa. Ja sieltä Suomi pelaa lätkää, heittää satana takamummon satana, se on siellä se satana maali. Vittu Suomi pieksee niin vitusti Kanada lähtee satana pöksyt paskansa takaisin himaan saatana, kun on aikamoinen läjä hirveitä runkkuperseitä saatana. Kanadalaiset saatana ei tiedä mistään jääkiekon pelosta hevon vittua. No niin, slämätään nyt. Ja kun Suomi pelaa lätkää, niin Ville slämmää, Ville Ginia slämmää. Joo, en mä oon nähnyt Nicolas Cagein Jeesus-elokuvaa, mutta mielellään voisin kyllä katsoa ton. Vantaalla asun, pääsee kyllä reilussa 30 minuutissa Imaxille. Joo, mulla se nyt on vähän kauempana toi Imax kyllä, että se on täältä kun lähtee, niin se on se puoli tuntia sitten. Mutta hei, mä voisin kyllä lisätä, kyllä mä tän lisään mä lisään Odysseuksen kyllä mun katseltavat listalle. Eikö se on Odyssey? The Odyssey, come on, it's the Odyssey. It's not the Odyssey, it's the Odyssey. What's the matter with you, Willow? Why is that? Can't you do the movie? This is a new movie. It's a new hit movie by Christopher Nolan. Come on, what's the matter with you? It's not the Odyssey, it's the Odyssey. Joo, lisätään se tohon. Hantsua! Nicolas Cage näyttelee Jeesuksen iskää. Kiitos Hansua. Kiitos tästä tiedosta ja leffavinkistä. Ville, se olisi kyllä lätkä selostajaksi Raatteen tien taistelujen perusteella. Otetaan jo lopussa Raatteen tietä sitten. Itse asiassa jos menee 100 rikki, niin otetaan heti Raatteen tie sitten superchattiin. Itelläkin se Itiksen Imax on lähiteatteri, vähän ärsyttää, kun Mandalorianin 3D pyörii siinä, mutta en vaan oikein jaksas mennä. Mutta hei, 3D. Jaa, mä en tiennyt, että niitä vieläkin tulee 3D-elokuvia. Don Quixote Barcelonassa. Ja näitä, just varmaan näitä Cannes-elokuvia, että ohjaajan Jarmo Lampela, eli siis tää on suomalainen elokuva, joo. Elokuva kertoo kahden erilaisen, mutta toisinaan vahvasti kiinnittyvän miehen tarinan. Luke, kulttuuriin kiintynyt entinen akateemikko, ja Olli Suomesta Barcelonan kadulle ajautunut mies kohtavat etsiessään suojaa harmaasta rappukäytävästä. Joo, jälleen kerran, ei nyt ole mun kuppiteetä kyllä, että mitenkäs toi Jarmo Lampela kuulostaa niin tutulla kyllä. Mutta en mä. Tää on just semmonen filmi, mikä jostain Yle Areenasta vois katsella. Siis jos mä kattelisin tämmösiä elokuvia. En mä kattele tämmösiä elokuvia. Ja hei vittu, mulla on oikeus valita ne elokuvat, mikä mua kiinnostaa, saata. En mä oo niinku sanonut, kun mä perustan tän kanavan, että mua kiinnostaisi kaikenlaiset elokuvat, saatana. Eikä kenenkään ei tarvitse olla kiinnostunut kaikenlaisista elokuvista. Saatana. Kuten myös Spider-Man New Day. Vittu, mä oon nähnyt osittain sen ensimmäisen Sam Raimi-elokuvan ja se oli ihan vitun paska. Mä sanon teille, ensimmäinen Spider-Man, se missä on se lentävä vihreä paska, niin ihan vitun paska. Ihan vitun huono. Paskan näköiset tehosteet, CG ihan vitun paskaa. Erittäin epäkiinnostava elokuva. Ja mä en ole nähnyt mitään muita Spider-Man-elokuvia kyllä. Ne trailerit näyttää ihan vitun paskalta. Enkä mä ajattelin mennä kyllä katsoa mitään minuutin kestävää Spider-Man A New Day-elokuvaa kyllä. Maailmanlaajuisen menestyksen saavuttaneen ja ennätyksiä rikkoneen Spider-Man No Way Home-elokuvan jälkeen Spider-Man Brand New Day aloittaa täysin uuden luvun Peter Parkerin ja Spider-Manin tarinassa.
On kulunut 4 vuotta No Way Home-elokuvan tapahtumista ja Peter on nyt aikuinen. Siis onko tämä vielä animaatio? Ei kai. Ei tää ole animaatio. Eiköhän tää ole ihan oikea action-elokuva. Joo, en mä kyllä niinku... Tää kiinnostaa vielä vähemmän kuin Supergirl. No niin, Ville, meet kattoo ryhmähauleffa. Joo, mennään nyt ohi. Ja ryhmähau, Dino-elokuva. Mä en edes paina näitä. Hei, dude. En mä mene kattoo ryhmähau-elokuvaa. En voisi kuvitellakaan. Okei, jos mun olisi pakko mennä jompikumpi kattoon, niin kyllä mä nyt mieluummin menisin kattoon tuon Spider-Manin kuin ryhmähau-elokuva. Että se on nyt ihan tietysti kyllä taattua se. Darkman on supersankari. Darkmanin ensimmäinen on ihan hyvä kyllä. Mutta edelleen se mekin sanotaan, että Raimin elokuvan trilogia on paras, mutta ei nämäkään huonoja ole. Ja siis hei, hyvä juttu. Hyvä juttu, jos ne ei ole huonoja elokuvia, mutta siis sellainen, että mua ei kiinnosta. Mä en ole kiinnostunut noista. The End of Oak Street. Kun mystinen kosminen tapahtuma repäisee Oak Streetin irti lähiöstä ja siirtää koko naapuristin tuntemattomaan paikkaan, Plattin perhe huomaa pian, että heidän ilonjääntiinsä riippuu yhdessä pysymisestä heidän liikkuessaan tuntemattomassa muuttuneessa ympäristössä. Okei, hei. Hei, tää kuulostaa oikein mielenkiintoista. Anne Hathaway ja Ewan McGregor. Bad Robot. Okei, tää on Warner Brosin traileri, niin nyt sitten tarkkana meinaa. Hei, tää onkin science fiction film. Mielellään näyttäisin koko trailerin teille, mutta kun sen tietää, että... Hei! Tää kiinnostaa mua. Science fictioni, avaruushomma, mielenkiintoinen idea. Tätä ei varmaan ole Videospace. Mä joudun lisää uusi elokuva. Lisätään tähän, copy-pastataan toi nimi End of Oak Street. Aloitettu tuomaan uusi elokuva TMDBstä. Sait 2 pistettä. Tämä on nyt siellä Videospace ja lisätään katsottavat leffat listalle sitten tämä. Ville, joku näistä pitää mennä. He-Man, Hämis tai Supergirl. No ehdottomasti Jack the Rattle, näistä 3 He-Manin menisin katsomaan kyllä. Vai He-Nan, kuka se on? Joo, hei, Oak Street, tää oli mulle uutuus. Tai siis mä en tiennyt tästä aikaisemmin, mutta joo. Nyt mun täytyy varmaan mennä kuselle taas kyllä. Ei tässä varmaan kauhean monta leffaa enää ole jäljellä kyllä. Jos kesässä vaan pysytään. Ai saakelin lasisiruja, perhana. Kuselle taas, mä menin kuselemaan. Uudestaan, mä menin kusemaan. En paskalle yrjöllä. En runkullekaan, aina vaan uudestaan, kuselle taas, mä menen kusemaan, uudestaan, mä menen kuselle taas, uudestaan, mä kävin kusemassa. Uudestaan mä kävin kuusemassa. En paskalla yrjöllä, enkä runkkaamassakaan. Ootko nähnyt uuden Frankensteinin? En oo kyllä nähnyt.
Tarkoitatko sä sitä Maggie Gyllenhaalin filmiä? En ole nähnyt kyllä sitä. Mikä se oli End of Oak Streetissä sitten seuraava filmi, niin The Invite. Tämähän on sitten komedia-elokuva vissiinkin. Ainakin päätelen sitä, että siinä näyttelee Seth Rogen. Seth Rogen ja Angela Olivia Wilde avioliitton veitsenterällä, kun he kutsuvat arvoitukselle yläkerran naapurinsa Edward Norton ja Penelope Cruz illalliselle. Ilta ajoittui yllättäviin suuntiin. Sytyttivätkö he kipinän uudelleen vai liekin, joka polttaa kaiken maan tasalla? Okei, tää nyt kauheasti ehkä kerro tää juonen kuvaus tästä, että mitä on lupa odottaa, mutta tää olisi just näitä filmejä. En halua haukkua eikä ole tarkoitus haukkua ilman näkemättä tämmöisiä. Tää voi olla ihan hyvä. Voi olla ihan jees filmi, mutta ei nyt semmonen, mitä mä menisin elokuviin katselemaan. Kuten varmaan olette jo päässyt jyvälle tästä mun mieltymyksistä. Mikäs on Raakin leffa, jonka on nähnyt? Raakin. En mä tiedä. Onhan niitä raakia. Aika raakia on ollut esimerkiksi Brain Dead. Se on aika raaki. On tää varmasti parempi kuin se Ready or Not 2 oli. En sitäkään muuten nähnyt. En mä halunnut mennä katsoa Ready or Not 2, kun en mä oon ensimmäistäkään nähnyt, niin ei se sitten niinku sillä lailla kutitellut meikäläisen munaskuugeli. Sitten on vielä on kesää jäljellä. Ai juman kautta. Todellakin, tää on mentävä katsomaan, ihan kun mä en olisi ikinä nähnyt Aliensia, mutta kyllähän tää on 86 vuoden elokuva, niin pakkohan se on mennä katsomaan isolta kankaalta sitten, että voin pitää teille sitten 86 vuoden elokuvat näytöksen. Ja tämähän tulee sitten 17.8. Sitten klassikkonäytökseen ja se on maanantai 17. elokuuta ja 17.30 on tämä kyseinen klassikkonäytös. Meitsipoitsi sattuu silloin olemaan kesälomalla, niin ai saakeli. Pitäisikö sitä oikein vanhanaikaisesti koittaa salakuljettaa elokuvateatterin näytökseen sitten muutama alkoholijuoma ja hörpiskellä niitä sitten. Nyt kun mä sanoin, että lähetyksessä sit kun mä menen sinne, niin siellä tulee Finkinon työntekijät tutkii mut saakeli läpi kotasi ja pistää muovihanskat käteen ja tunkee nyrkin perseeseen, saatana etsii kaikkea kaljaa sieltä sitten. Mutta joo, Aliens nyt ei varmaankaan esittelyä sen kummemmin kaipaa ja se ihan taatusti tulee katsottua klassikkonäytöksessä ja siihenhän oli toinenkin science fiction klassikko samalla viikolla. Oi juman kautta meikäläisen kesälomasettiä kyllä todellakin hellitään. Nimittäin seuraavana tiistaina sitten tiistai 18. elokuuta niin näytetään Arnold Schwarzenegger, come on, get to the chopper, Predator now, it's the new hit movie, this is my greatest movie of all time. Tää on kyllä 87 vuoden elokuva, mutta kaippa sen vois mennä käymään katsomassa. Vaikka löytyyhän nämä nyt tietysti 4K Ultra HD:nä jo kyllä sitten kyllä. Oliko Aliens aikoinaan teatterissa Kyllä joo, K18-versio oli leikkaamaton kyllä. Ja mä en kyllä oikein osaa sanoa, katsotaan muuten piruttaan tosta Aliensista, että
pituudesta voidaan päätellä, onko se pitkä versio vai theatrical cut. 2 tuntia 12 minuuttia, eli tämä on siis toi pidempi versio. Eli eikö se ole 2 tuntia, vähän vajaa 2 tuntia on se theatrical cut. Eli tässä on se Hadley's Hope-kohtaus mukana sitten tässä versiossa sitten. Get to the Japan now! Mutta siinä on ehdottomasti elokuussa on kyllä 2 aika jytkyä kyllä klassikkonäytöstä. Insidious, eli mä en edes muista mitkä Insidious-elokuvat mä oon nähnyt, mutta siis mä voisin vähintäänkin sanoa, että mä en ole mikään Insidious-fani kyllä, että siis nää on just sen tyylistä elokuvaa, että nää ei kiinnosta mua yhtään kummitteluelokuvat ja siis tämmöiset elokuvat, jotka on ihan täynnä tämmöisiä jumpscareja, just semmosia ihan tyhmiä juttuja ja aina haamu yrittää kertoa jotain menneisyyden vääryyksistä ja tällä. En todellakaan, vaikka mulla olisi tää Finkino Premium Plus-kortti, niin en kyllä varmaan menisi kattoo Out of the Further Insidious-elokuva. 21.8. on tämän elokuvan ensi-ilta sitten. Mitäs te olette katsojat mieltä Insidious-elokuvista? Predator näin tuossa joskus, kun McTiernan kävi Hesassa. Taisi olla 35 millisen filkkariversio silloin. Joo, eikö se ollut Night Visions? Ja sitten on tästä varmasti jo 3 vuotta. Mä en kyllä ollut katsomassa. Oon nähnyt noi kaikki, enkä muista niistä yhtään mitään. Ai niin, meinaat siis Tabukissa Insidious-elokuvia. Joo. Predator on Arnoldin toiseksi paras leffa. Terminator on paras. Paljonko se lätkäpeli siellä on? Onhan McTiernan päässyt aikoja sitten jo linnasta. Siis kävihän se Suomessakin sen jälkeen, kun se on linnasta päässyt. Eli niille, jotka ei tiedä, niin siis John McTiernan istui siis veronkierrosta vankilassa. No. Hei, siellä joku kyseli, Stathamia, onko Jason Stathamilta tulossa uusi elokuva, mutta kyllähän se on Mutiny lavastettu syylliseksi. Hei, mä niin paljon tykkään. Mä tykkään tosi paljon, kun elokuvalla on suomenkielinen edes alaotsikko. Mutiny lavastettu syylliseksi. Jason Statham. Mutiny lavastettu syylliseksi on räjähtävä toimintatrilleri, jossa entinen erikoisjoukkojen sotilas Cole Reed todistaa miljonääripomonsa kylmäverisen murhan ja hänet lavastetaan syylliseksi. Cole Reedin ainoa vaihtoehto on paeta. Jäljittäessään totuutta Cole nousee rahtialukselle keskellä avomerta mukanaan vain ammattitaitonsa ja koston halu. Aluksen pimeillä käytävillä hän aloittaa yksinäisen taistelun palkkasotilaita ja korruptoituneita agentteja vastaan. Mitä syvemmälle hän kaivautuu, sitä selvemmäksi käy, ettei ole kyse pelkästä yksittäisestä murhasta, vaan koko maailmanlaajuisesta salaliitosta, jonka lonkerot ulottuvat maiden hallituksen ja suuryrityksiin asti. Yksin saadettuna ja takaa ajettuna Cole Reed taistelee todistaakseen syyttömyytensä ja estääkseen suunnitelman, joka horjuttaisi kansainvälistä valtasuhteiden tasapainoja ja rauhaa. Kyllä varmaan tämän voisi mennä kattoon kyllä. Siis jos olisi tämä, en mä menisi ilman, mutta siis jos olisi tämä pluskortti, niin menisin katsomaan tämän kyllä. Joo, tästä tuli heti mieleen tästä juonikuvauksesta, tulee mieleen toi Under Siege kyllä. Yövahti YouTube-kanava mainitsi tänään, että olisi vuoden sisään tekemässä liveen raoista rankisteluelokuvista. Okei, se kuulostaa hyvältä kyllä. Ootko nähnyt Boys-sarjan? Oon nähnyt, oliko se nyt 2 ensimmäistä seasonia? Oli tosi hyvä kyllä. Mä en muista, kuka se antoi katsoja lahjoituksena sen Blu-ray-boksin, missä oli 2 ekaa seasonia. Mutta en ole jaksanut
enempää katsoa. Ai Suomi 1 ja Kanada 2. Voi sootana. Suomi poju saakeli, vetäkää nyt sitä saakeli lätkää niin perkeleesti. Kaappaus merellä kierrätystä. Joo, vähän haiskahtaisi vähän siltä kyllä. Sitten klassikkonäytös. Labyrinth. Tääkin on 86 vuoden elokuva. Tää varmaan pitää mennä kattoon kyllä nyt sitten. Eikö tää oo Labyrinthi? Eikö tää oo 86 vuoden elokuva? Kyllä on. Mä oon viimeksi tän nähnyt mitähän se olisi? Onko se ollut 5 vuotta? Ei on se. Oli se varmaan viime vuosikymmenen puolella, kun oli vähän käymässä Jyväskylässä. Oli vähän treffeillä En Raulin kanssa. Teetkö review? Ai Boysista. No en mä siitä on niin kauan kun mä katoin. En mä nyt sillä lailla tehnyt reviewtä siitä. Ihan hyvä oli, mutta en mä nyt kokenut tarpeeksi, että mun täytyisi niinku video niistä tehdä sitten. Labyrintti 3/3. Joo, onhan tuossa David Bowien biisejä kyllä. Ja sitten mikäs tää Jim Henson, eikö se ole Jim Hensonin, on tehnyt niitä kaikkia creature-efektejä tässä. Ja nuori Jennifer Connelly on myös tässä. Kyllä, se on klassikkonäytöksessä. Labyrintti tulee klassikkonäytökseen. Ja myös klassikkonäytöksessä nähdään Pirates of the Caribbean, The Curse of the Tea. The Curse of Tea. No, en mä tiedä, onko tää nyt klassikkonäytös. Eihän tää nyt, eikös Pirates of Caribbean, niin eikö tää nyt ole joku, mitä, 2000, koska tää on tehty? Okei. Piti, joo. Ei vittu. Piti sanoa, että eikö tää ole aika uusi elokuva? No, tää on tullut 2003. Mä oon nähnyt tän elokuvateatterissa silloin, kun tää oli uusi. Mun mielestä ei tässä kauhean kauan, kun viimeksi käytiin kattoon tää. Mutta kyllä siitä vähän kauempi aika on sitten kuitenkin. Mä en ole sen jälkeen nähnyt tätä elokuvaa. Siis mun mielestä se oli ihan hyvä, mutta niinku, pidetään se siinä. Tää oli ihan jees. Joo. ...2003, että on uusi. Pitäisikö ostaa 4K? Ai Pirates of Caribbean. No ei mulla kyllä ole Pirates of the Caribbean. Ei ollut Rauli, se oli semmonen tummahiuksinen nainen, joka söi paska. Ai Jyväskylä, treffi, joo. Melkein eilen tehty kyllä. Niin joo, sä meinasit sitä Raulin roolisuoritusta juhlajätkissä, joo, kun se on se Rauli täyttäisi transua, mikä herkuttelee suklaavanukkaalla siinä Amarga Navidad. Ohjaaja Pedro Almodovar. Niin, oliko se nyt niin, että mä sanoin teille viimeksi, kun puhuttiin Pedro Almodovarista, että mä en ole ikinä elämässä nähnyt yhtäkään Pedro Almodovarin elokuvaa. Matadorin voisin katsoa, mutta ei ole vaan tullut katsottua. Ja tässä ei ole kyllä mitään juonikuvausta tästä, että en mä tiedä.
että se jätkä on kyllä tehnyt aika saakelisti filmejä kyllä. Ja siis, eikö se ole 70-luvulta lähtien tehnyt filmejä kyllä? Ihan kivan näköistä kuvaa tässä kyllä on. Joo, voitte varmaan arvata, että ei tää nyt varmaan ole. Ei tää nyt varmaan ole tää autofiktio meikäläisen. Tai mikä tän nimi nyt onkaan. Ei nyt varmaankaan ole meikäläisen kuppiteetä sillänsä kyllä kuitenkaan. Almodovarin Iho, jossa elän, on hyvä, sanoo Heppa. Gore Verbinskin uusin aikamatkustusleffa oli muuten kans hyvä. Minkähän niminen se sitten oli se aikamatkustuselokuva? Almodovarin näkemättä, mutta listalla Cineastissa on niitä paljon. Okei. Se oli muuten saakeli hyvä. Tuli mieleen tuosta Gore Verbinskistä. Ei se nyt espanjalainen äijä, mutta tuli mieleen se espanjalainen aikamatkustusfilmi se Time Crisis. Ei kun Time Crimes. Time Crimes. Niin se oli ihan sika hyvä. Ihan sairaan hyvä. Jos ette ole nähnyt, niin kannattaa katsoa espanjalainen filmi kuin Time Crimes. For your height only, ei vaikka one night only. Mitä jos yksi sekava ilta olikin parasta, mitä silloin on koskaan tapahtunut? Will Gluck elokuvien Anyone But You and Easy A, käsikirjoittaja ja ohjaaja, tuo tänä kesänä valkokankalle romanttisen komedian. Juhlaa hurmaamassa elokuvassa, joka kertoo rakkauden etsimisestä vuoden epäromanttisempana iltana. Oscar-ehdokas Monica Barbaro ja BAFTA-ehdokas Callum Turner ovat rakkauden nälkäiset Ali ja Owen, joka törmäävät toisinaan jossain määrin kuvittelussa New Yorkissa vuoden ainoana iltana, jona seksin harrastaminen on sallittua sinkuille. Onko tämä joku science fiction elokuvasta? Hiljattain jätetty Owen ja toivoton romantikko Allie ovat ehkä kaupungin ainoat sinkut, jotka etsivät muutakin kuin pikaista kohtaamista. Kumpikin tuntee tapaamisessa kipinää, mutta harha-askeleet ja sivupolut mutkistavat iltaa ja pitävät heitä erillään. Lähestyessään ja etääntyessään toiselta eri puolilla kaupunkia he saattavat huomata, että toimeinen täyttymys on lähempänä kuin luiska. Mä en melkein jaksanut lukea tätä juttua kokonaan tässä. Ei. Tää on just tämmönen Netflix-elokuva, tiedätkö? Näitä on vittu Netflix ihan täynnä tämmösiä just. Romanttinen elokuva. Ei hermot kestä katsoa Kanadan ylivoimaa tappiotilanteessa. Onko se nyt se Suomiko häviää 10-0 vai mitä? 10-1. Jos pitäisi joku uusi elokuva katsoa, niin mieluummin joku tommonen kuin näitä samoja vanhojen leffasarjojen kierrätyksiä. Nobody, viittaako One Night Only? Joo, ei, siis okei, tossa on ihan hyvä pointti. Että niin kun nyt tulee näitä franchise-tuotteita ja joku remake jostain, niin okei. Myönnän, että on syyllinen siihen, että en hirveästi käy tukemassa niin kuin uusia konsepteja kyllä. Mutta ihan mun mielestä hyvä pointti toi, että niin kuin pitäisi käydä katsomassa niitä, rohkeasti katsomassa uusia ideoita, jos ne vaan kiinnostaa. Esimerkiksi se Obsession voisi olla just semmoinen, ja tää vitun Backrooms voisi olla semmoinen, mitä kannattaisi katsoa. Missä muuten se Suomen peli pidetään? Time Crimes on sellainen 3,5/5. Jaha. Katoin hipin kehujen takoja, eikä vituttanut. Semmonen kuin Coffee Table yllätti mut eilen. Espanja ja muista komedia. Sekin oli 3,5/5.
Nyt se lukee omaa Tinderin bio. Joo, mulla lukee just tällä lailla. Joo, Almodovaria tarkoitti nobody. Joo, tajuan sun pointin kyllä. Sitten aletaan oleen oikeastaan. Hei! Se oli viimeinen elokuun puolella oleva elokuva, että tästä eteenpäin sitten ollaankin jo syyskuussa, mitä on tulossa, niin ei me nyt varmaan niistä aleta puhumaan, että mun mielestä nyt ollaan käsitelty kaikki kesän elokuvat tässä. No voin mä nyt vilauttaa teille tätä Street Fighteria, joka on varmasti täyttä dynamiittia sitten, minuutin mittainen elokuva. Tulee 16. lokakuuta sitten, tulee ensi iltaan. Edetään vuotta 1993 ja toisistaan vieratoivat tappelijat Ryu ja Ken Masters vedetään takaisin tappelukuvioihin, kun salaperäinen Chun-Li värvää heidät seuraavan World Warrior-turnaukseen. Armottoman nyrkkien kohtalon ja raivon yhteen törmäykseen. Turnauksen kulissa kytee vaarallinen salaliitto, joka pakottaa Ryu ja Ken pelaamaan sekä toisensa että menneisyytensä demonit. Muuten peli on ohi. Joo, kai tämän voi katsoa sitten, koska nyt käytin Mortal Kombattikin katsomassa sitten, mutta siinä alkaakin olemaan sitten meikäläisen nämä kesän leffat, ja jos nyt pitäisi joku mielipide antaa näistä, niin en mä nyt tiedä sitten, onko tässä nyt ihan hirveästi. Katsotaan nyt vielä mun tää mun lista, mitä mä oon tähän kerännyt sitten, että se mitä mun listalle haaviin tarttu näistä leffoista sitten, niin 1. Backrooms, Obsession, Kraken, Disclosure Day, Deepwater, Jackass, Best and the Last, The Odyssey, The End of the Oak Street. No okei, Street Fighter on sitten syksyn leffoja. Ja hei, tästä muuten puuttuu se Jackass kokonaan, koska se ollaan menossa, luvattu jo mennä Apassin kanssa kattoo. Jackass. Oliko mahdollisesti joku muukin filmi, mistä mä puhuin, mutta en nyt satu muistamaan sitä tässä nyt. Best and Last. Ootteko te samaa mieltä näistä, että nää kannattaa... Mitä? Siis olihan tää täällä. Miksi mä en nähnyt sitä? Ai olihan se siinä. No mä en nyt nähnyt sitä. Sanoinko mä sen äsken? Onko mä niin tyhmä, että mä puhuin sen ääneen, mutta mä en huomannut sitä. Okei. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 elokuvaa. Eli periaatteessa jos sulla on 8 elokuvaa tämän 3 kuukauden sisällä, niin periaatteessa näillä kannattaisi jo kyllä ottaa tämä Finkino Plussan sen verta kyllä. Mutta, mitä te olette mieltä? Oliko tää ihan paska elokuvakesä? Onko tulossa vai oliko siellä hyvää kamaa kyllä? Night Visionissa tuli nähtyä ennakkoon tuo Obsession ja eipä ollut kummonen. 1,5/5. Okei, sä et sitten tykännyt sitä kyllä yhtään. Missä näkisi Turkisto Coffee Tablein? En mä tiedä. Tuon uuden Resident Evil traileri ei näyttänyt yhtään Resident Evil. Joo. Latelampa. Sen Almodovarinkin voisit ehkä lisätä. No en mä. Me saa vaan kattoo. En mä jaksa mitään Almodovaria. Ei, mä oon täysin vakavissa, niin mä en läpällä lisää mitään kyllä. Kraken tuli myöskin nähtyä ennakkoon Night Visionissa ja ei ihan valitettavasti potentiaali käytetty täysin 2/5. Backroom saattaa olla seuraava kun käyn katsomaan. Muut ei oikein sinänsä kosteta katseluhousuja. Sitäkin varmaan kadun. Onpas siellä kyynisiä vanhoja ukkoja.
Mua ei noin Jackass siitä Doozled hetkeltä kyllä pennin verta. Ymmärrän. Leffamolokino on sitä mieltä, että ihan kohtalainen minusta on tämä leffa-elokuvatarjonta Finkinossa. On siellä jotain ihan mielenkiintoista, mutta ei samalla lailla kuin yleensä. En kyllä ymmärrä Villen viehtimistä pellehuumoriin, kun muuten on kulttuurimiehen. Ai viittaatko Jackassin katselemisen? Niin. Toi Kraken on ollut netissä jo 6 kuukautta. En ole jaksanut vielä katsoa. Mites vuoden 2026 Vengeance? En mä ikinä kuullutkaan tosta filmistä. Joo, en oo kuullutkaan tosta filmistä, mutta tässä näitä nyt sitten oli sitten ja 8 mitä mä löysin tossa ja mä en vieläkään oikein tiedä, että kannattaako se nyt sitten kuitenkaan ottaa toi plussa. Noita tulisi varmasti enemmänkin sitten katsottua, varmaan se ehkä Almodovarikin sitten, jos olisi se plussa, mutta vielä huominen aikaa miettiä siinä sitten. Että sehän on sitten heti, oliko se tiistaina sitten toi Stand By Me siinä ja sitten Scary Movie kanssa listaa, sitä ollaan menossa myös katsoa. Joka tapauksessa tuli lippua hommattua tai ei. Landship World War I leffa odottele. Rodrigo Valdezin Vengeance. No ei tää ei siltikään niin kuin teekö, se ei kerro mulle mitään. Joo. Kraken on ollut netissä sen kuukauden. Katsoja oli oikeasti aika paska. Missä netissä sen voi katsella? Onko se joku laillinen kanava vai onko se joku piraattipömpeli? Setäni kaveri pilasi multa ekan Resident Evil-leffan, kun hoki koko ajan leffasta. Leffana mörkö tulee kännissä, kun... voi. Itseltäni löytyy Jackass, CGY ja Bam Margeran DVD. Ehkä vois ostaa toi sit, kun joskus tulee Blu-raylle toi Best and Last. Jackass teki peli PlayStation 2 puuttuu. Sammonilla on kyllä kunnon Jackassin kokoelma. Sammon ainakin tietää pellehuumorin ystävälle kyllä. Joo. Hei! Mulla olisi tässä nyt sitten vielä 2 kilpailua sitten teille. Ensimmäinen niistä on tietysti, kesän 2026 tulevat elokuvat Visa. 8 kysymystä. Erittäin vaikea. Kukaan ei selviä. None shall pass. Joo, pistetäänkö se kisa pyöriin? Ootteko te valmiita pikkuhiljaa tämmöiseen kisakoitokseen vai onko siellä semmosia tyyppejä, mikä ei ehdottomasti missään tapauksessa halua lopettaa juttelua Vilmeistä kyllä, eikä se tarkoita sitä, että meidän pitää lopettaa. Mutta tämmönen olisi nyt tässä, hetkinen, mikäs toi? Onks toi niin jotenkin toi, mun Visassa on liikaa, varmaankin liian vähän, liikaa color key on liian herkkä. Noin, nyt se näkyy. Nyt se näkyy niin kuin pitää. Ei olla valmiita, mutta laita kisa pyörimään kyllä. Joo, eli 8 kysymystä tosiaan on tulossa jos on useampia
se, kellä on eniten oikeita vastauksia, voittaa. Jos voittajia on saman verran useampia, heidän välillään pelataan deathmatchi ja palkintona on leffa-paketti sitten. Jos olet kanavan joko jäsen tai jäsen tai supersäkki-jäsen, tai jos olet superchatannut tässä kisassa, niin saat isomman palkinnon sitten. Ja jos olet supersäkki-jäsen ja superchatannut, niin saat silloin helvetin ison palkinnon kyllä. Vitun kovan palkinnon kyllä. Mutta sieltä se lähtee sitten, ja muistakaa nyt sitten, että teillä on 20 sekunnin viive, joillain saattaa olla jopa enemmän viivettä, joten teidän kannattaa kelata se teidän streamin katselu, se viiva, se juova, niin eteen kun vaan pystyy, tai paina sitä live-nappia, siellä on mun mielestä Tutipuntti sanoi viimeistä, siellä on se, jos sanoo se live-nappi, niin painaa sitä, niin silloin se on niinku siellä ihan niin ajan tasalla kuin vaan voi olla sitten kyllä. Joo, Dogstars ei ollut Finkinon sivulla. Mä muuten itsekin ihmettelin sitä, mutta sehän on se Dogstars, siitä voidaan vielä mainita, niin sehän on se joku, no se on mulla tossa kyllä, mun mielestä Videospacessa on se Dogstars. Joo, The Dogstars, niin sen ensi-ilta on 26.8. No tää saattaa olla kyllä Jenkki-ensilta, sillä ei ole vielä välttämättä Suomen ensiltaa sitten, ehkä se varmistuu myöhemmin. Mutta siinä näyttelee, siinä on toi Josh Brolin ja toi Margaret Qualley näyttelee ja Ridley Scottin ohjaama science fiction thrilleri, missä siis on pari viimeistä äijää maan päällä sitten jotain yrittää selviytyä päivästä toiseen siellä sitten. Tää kyllä varmasti tämäkin pitää lisätä listalle. Pistetään se muuten listalle sitten, että saadaan 9 elokuvaa tähän mun listalle, koska tää varmaan, mä olettaisin, että se tulee tämän kesän aikana vielä Suomeenkin kyllä. Joo. Porojen, karhujen, livesten kuningas. Ilta nyt vasta ehdin mukaan. Tuli just Tampereelta. Kävin 5 tähden elokuvadivarissa ja kellarissa. Ostin yhden teepaidan DVD ja 3 VHS. Sen jälkeen oli särkenä. Kuulostaapa kivalle päivälle Erkolaanalla sitten kyllä. Visa alkaa. Kuka näyttelee He-Mania kesän leffaudessa? Vastaus Martti Ahtis. Mahtaako olla tämmöistä kysymystä? En tiedä. Kyllä tässä on paljon hauskoja kysymyksiä kuitenkin. Mutta nyt sitten aika alkaa nyt. Kisa alkaa nyt. Olkaa valmistautukaa siihen. Kisa alkaa nimittäin 10.9. Ja vastaus on siis joko A, B, C tai D. Kirjoittakaa siihen chattiin heti kun näet ja tiedät oikein vastauksen. Ja muistakaa, että älä kuuntele muiden vastauksia. Jotkut saattavat olla vittumaisia kompakysymyksiä. Joten sekin kannattaa huomioida siinä sitten. Ja kisa alkaa nyt sitten 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ei vie kusetin. Otetaan tästä kroppausta pois, ette näe muuten kokonaan sitten noin. 3, 2, 1. Ja sieltä lähtee ensimmäinen kysymys. Mitä seuraavista ei välttämättä myydä elokuvateattereissa leffalippujen lisäksi? A. Popcornia. B. Karkkia. C. Limpparia. D. Analmaster 3000 Professional sauvoja. Eli mitä seuraavista ei välttämättä myydä elokuvateattereiden aulassa leffalippujen lisäksi? Sieltä tulee paljon vastauksia. Tämä on todella vaikea kysymys, jonka oikeata vastausta on aivan taatusti vaikea kyllä keksiä. Minä veikkaisin ainakin, että popcornia harvoin kyllä saa, eli karkkia saa ja varsinkin Analmaster 3000 Professional sauvoja kyllä sieltä yleensä saa.
No niin, 35 vastausta ja kaikki ovat oikein. Eli oikea vastaus on siis D. Analmaster 3000 Professional sauvoja ei saa yleensä elokuvateatterin aula kioskista sitten. Hieno suoritus. Hieno suoritus, vaikea kysymys, mutta kaikki vastasivat aivan oikein sitten kyllä. 35 vasta. Se on muuten kumma, että siellä kattelee kuitenkin 150 ihmistä, mutta vain 35 vastasi tuohon. Että onko siellä niin paljon myöhässä vai niin useat ei sitten vaan vastaile ne. Mutta seuraava kysymys. Kuka seuraavista näyttelee Spielbergin tulevassa UFO-elokuvassa Disclosure Day? A. Martti Ahtisaari. B. Mike Metcalf. C. Colin Firth. D. Emily Bulk. Eli kuka seuraavista näyttelee Spielbergin tulevassa UFO-elokuvassa? Martti Ahtisaari. Mike Metcalf. C. Colin Firth. D. Emily Bulk. Kuka siellä sitten näitä näyttelee koskaan? Ja aikaa on vielä 9 sekuntia. Tosin te varmaan olette, se on varmaan mennyt teiltä jo ohi sitten tämä teiltä, joka nyt kuulee tämän 9 sekuntia. 2 vastasi Martti Ahtisaari ja D. Emily Bulk. Se oli siis, mä en tiedä kuka on Emily Bulk, se on Emily Blunt. Mutta useimmat vastasi kuitenkin oikein Colin Firth sitten. Hän näyttelee myös tässä kyseessä science fiction elokuvassa, joka siis ainakin meikäläisen oli se kaikkein odotetuin filmi. Ja nyt oli tosiaan 4 väärää vastausta sitten siinä, että panokset kovenee. Joo. Sitten seuraava kysymys. The Odyssey-leffan ohjasi Christopher Nolan. Mitä muita leffoja sama sälli on ohjannut? A. Memoirs of a Murder. B. Machinist. C. The Illusionist. D. Tenement. E. Insomnia. F. Howard the Duck. Tässä onkin 6 vaihtoehtoa, mutta nyt siis haetaan elokuvaa, joka Christopher Nolan on ohjannut. Sieltä vastaillaan tiukkaa vastausta, tulee helvetisti hyviä vastauksia, mutta vain yksi on oikea. Eli Christopher Nolan, mitä ohjauksia on näistä muut? Ja kohta on kysymys lopussa sitten. Tää onkin vähän vaikeampi kuin aikaisemmat sitten. Ja oikea vastaus on sitten, se on E. Insomnia. Tenement ei ole todellakaan, se on Tenent. Ja The Illusionist, se oli se toinen taikuri-elokuva. Ja Howard the Duck haluaisin todellakin nähdä Christopher Nolanin Howard the Duck-elokuvan. 22 oikeaa vastausta, eli jälleen kerran putos pari oikeaa vastausta. Jep. En ole muuten ikinä nähnyt tota filmiä. Finkino esittää vanhoja leffoja kesällä 2026. Mikä leffa näistä ei ole listalla? A. Aliens. B. Predator. C. Labyrinth. D. Terminator. Jos olet katsellut koko lähetyksen, niin tiedät oikean vastauksen tähän. Eli Finkino esittää vanhoja leffoja kesällä 2026. Mikä näistä ei ole listalla? Aliens, Predator, Labyrinth, Terminator. Kovia vilmejä kyllä. Ja aika lähenee loppuaan. Oikea vastaus oli siis D. Terminator. Kyllä, sitä ei ole tulossa nyt, että onko se Terminator aikaisemmin esitetty. Ja yksi vastasi väärin, Labyrinth siinä sitten. Se olisi kyllä, saakelita pitäisi kyllä Howard the Duck näyttää kyllä tuolla. 32 vastaajaa. Mä en muista, näyttääkö toi näitä kaikkia, mutta
kutakuinkin. Sitten seuraava kysymys. Mikä on Rennie Harlinin high-aiheinen uutuselokuva? A. Deep Shit. B. Deep Blue Sea. C. Deep Water. D. Deep Blue Sea 3. E. Deep Impact. F. Deep Rising. Jälleen kerran 6 erittäin tiukkaa, vaikeaa vastausta siinä, että Deep Shit, Deep Blue Sea, C. Deep Water, Deep Blue Sea 3, Deep Impact, Deep Rising. Olisi pitänyt lisätä vielä Double Impact tossa. Joo, Renne on tosiaan innostunut plagioimaan itseensä. Mutta there can be only one. Ja oikea vastaus oli tietysti 32 oikea ääntä. Deep Water. Tänään puhuttiin tosiaan siitä. Deep Waterista. Ja Deep Shit on kans ihan hyvä varteenotettava vaihtoehto. Muun muassa Robert E. Nero taisi vastata Deep Shitin siihen sitten. 32. Tää on näköjään liian helppo kisa. Deep Rising on kyllä edelleen todella viihdettä. Joo, ihan samaa mieltä, se on loistava. Kuka näyttelee Supergirlia elokuvassa Supergirl? A. Milly Alcock. B. Martti Ahtisaari. C. Eve Ridley. D. Emily Beecham. Kuka näyttelee Supergirlia elokuvassa Supergirl? Siis puhutaan nyt tästä uudesta elokuvasta, joo. Milly kaikki kullit. B. Martti Ahtisaari. C. Eve Ridley. B. Emily Beecham. 2 kysymystä vielä tämän jälkeen sitten. Ja oikea vastaus oli Milly Alcock. 2 on vastannut Martti Ahtisaari, 1 Eve Ridley ja sitten Emily Beecham on vastannut myös sitten 1 henkilö. Kaikki näistä muista, paitsi Martti Ahtisaari, näyttelee tässä samassa elokuvassa, mutta se oli Emily A.I. Cock, oli se kyllä sitten, joka on Supergirl. Sitten toisiksi viimeinen kysymys. The Death of Robin Hood-leffassa Robin Hoodia näyttelee Hugh Jackman. Kuka toinen näistä on myös näytellyt Robin Hoodia joskus? A. Martti Ahtisaari. B. Howard the Duck. C. Keanu Reeves. D. Sean Connery. E. Roger Moore. F. Pierce Brosnan. Vai Pierce Brosnan. Eli kuka näistä näyttelijöistä on näytellyt myös joskus elämässään samaa hahmoa Robin Hoodia? Martti Ahtisaari, Howard the Duck, Keanu Reeves, Sean Connery, Roger Moore, F. Pierce Brosnan. Ole hyvin tarkka nyt mitä vastaat. Hyvin tarkka. Ja oikea vastaus on Sean Connery. Joo, se oli se Robin Hood and mikä, joku Maid Marian tai joku semmonen elokuva. 76 vuoden elokuva. Ihan hyviä vastauksia oli Martti Ahtisaari, Howard the Duck ja Pierce Brosnan kanssa kyllä, joo. Viimeinen kysymys sitten tulee seuraavaksi ja nyt ole hyvin huolellinen tästä mitä vastaat sitten. Tää on erittäin vaikea. Masters of the Universe saa ensi-iltansa 3.6. Monesko live action filmatisointi se on tästä kyseisestä lelusarjasta? A. 2. B. 3. C. 4. D. 5. Now think very carefully. Think very carefully. Monesko se on live action filmatisointi?
Don't fuck it up, man. Don't fuck this up, man. Monesko filmatisointi? Live action filmatisointi. Ja oikea vastaus on toinen. Elikkä kyllä, mä pelasin Mind Gamesia teidän kanssa, että niinku tää on tosi vaikea. Totta kai tää on toinen filmatisointi sitten, eli 26. Kolmas sano 3. Mutta tää oli selvästikin liian helppo kisa. Mun mielestä about kaikki tiesi kaikki vastaukset. 26 oikeaa vastausta tähänkin kisaan. Ja nyt mä tiedän, että siellä on varmasti monta ihmistä, joilla on ollut kaikki vastaukset oikein tässä kisassa. Meillä on, joka kysymykseen niin kuin tosi monta vastausta. Mutta nyt täältä näkyy nyt sitten, että 8 oikein vastauksia. Meillä on, toimiikohan tää nyt oikein, jos mä painan tätä, mä pistän tän, okei. Siis 10 voittajaa, aina näkyy tossa jo. Okei, tää toimii niin hyvin, että tää yllätti mutkin itse, että siellä näkyy 10 voittajaa, eli Atte B, 666, Mikko Heinonen, Dream Evil, Semme ja Leolaitin Korodei. Semmek Leolaitinen Korodei, Samontre, Diumies, Brainless Kontula ja Raasei Spirit Wood. Tää oli vähän liian helppo kisa. Pitää tehdä seuraavaksi huomattavasti vaikeeta kyllä. Ja nyt sitten otetaan arvonta sitten, Raattentie-arvonta sitten näiden miesten välillä sitten kyllä, että nyt vähän haastetta näihin. Selvä juttu, Pieran. Kato, kun viime kerralla oli mun mielestä vaan 2 oikein, ja nekään ei ole kaikki vastaukset. Niin mä ajattelin, että nyt mä vähän helponnan, mutta hei, mä voin sen vakuuttaa siellä Pieran, niin sinun takia mä teen seuraavan semmoisen niin vaikean kisan, että ei kukaan tiedä mistään mitään kyllä. Joo. Mutta nyt sitten Raatteen tielle mennään tässä kisassa sitten ja painetaan tästä nyt nappia. Nämä oli kilpailun voittajat. Sitten lähdetään Raatteen tielle ja sieltä se lähtee, jos kaikki menee hyvin, niin sieltä se lähtee kesäläistä Raatteen tie. Siellä on satana äijää tipahtelee niin perkeleesti, sieltä tippuu äijää, satana Brainless Kontelo kaatui, perkele Atte P666 kaatui, saatana Mikko Heinonen Kevlari suojasi, koska hän Supersäkin Korodoi Kevlari suojasi ja Dream Evil suojasi Kevlarilla jo laitista kaatui perhana, Samantreeltä suojasi Kevlar perkele. Chemme 88 kaatui, siellä on 4 jätkää, Dream Evil 3U kaatui, siellä on Samantre ja Mikko Heinonen, saatana Kevlarin miehet siellä on viimeisiä viheltää. Mikko Heinonen, se oli siinä. Mikko Heinonen vei nyt tämän kerran sitten. Harmi, Samman ei ihan, sä olet niin lähellä. Kevlaria suojasi ensin, mutta sitten niin lähellä ja vihelsi ja siellä pamahti. Onneksi olkoon Mikko Heinonen, todella paljon onnea. Mä lisään sen sinne listalle sitten kyllä. Nonni. Lisätään Mikko Heinonen tuohon arpajaisten voittajalistalle sitten. Mikko Heinonen. Mä en tiedä montako kertaa Mikko Heinonen on voittanut tämän pelin kyllä. Aika monta. Sitten hei. Nyt illan vaan viimeinen ohjelman numero sitten sinne koti mitä tää nyt taas alkoi? Omat ampumut jo kasarimilla.
Joo. Otetaan sitten vielä toinen kisa ja tää on huomattavasti helpompi kisa ja tässä kisassa mä haluan, että te pistätte sieltä kesäleffat Raatteen tielle. Pistäkää sinne chattiin tämän jälkeen nyt sit kun mä sanon teille, niin kirjoittakaa se chattiin, että minkä leffan te aiotte mennä tänä kesänä katsomaan tai vaihtoehtoisesti minkä leffan haluaisit mennä elokuvateattereihin katsomaan kyllä. Joo, kato hei, Esko Asko, voi olla, että siis sun vastaus on vaan tullut yksinkertaisesti liian myöhässä. Voi olla. Mä en osaa nyt sanoa juuri sun vastauksesta sitten kyllä. Mä voisin ehkä tiivistää sillä lailla, että kun on toi kisa käynnissä, niin se lukisi noita vastauksia vähän nopeammin tai useammin sitten. Koska tässä on se vittumainen juttu siinä kisassa kuitenkin, että se ei ole teille reaaliaikainen, koska teillä on se parikymmentä sekuntia, se voi riippua, heitellä sitten niinku, ja se on vaikea tietää, paljon sulla on sitä niinku, delaytä siinä. Hei, älkää vielä sano, mä sanon sit vasta, kun saatte sanoa niitä. Hei, mä en muuten puhunut sitä, mä en huomannut mainita Evil Dead Burnia siellä ollenkaan. Oliko se siellä listalla? Finkin on listalla Evil Dead Burn. Ei vitsi, tää meni multa ihan ohi kyllä tää Evil Dead Burn. Siitä me ei puhuttu nyt. Evil Dead Burn, mun mielestä on heinäkuun alussa tulee. Ei se muuten oo. Ei, jostain syystä Evil Dead Burn ei ollenkaan Finkinon listalla. Mutta sen mä tiedän, että siis Evil Dead Burnin toi ensi-ilta Suomessa se oli mun mielestä 11. heinäkuuta. Joo. Nyt tää jotain. Voi vittu, tää on paska. Ei oo tuossa tulevat elokuvat listalla ollenkaan Evil Dead Burn. Joo, mutta hei. Morjens kanavan Supersäkki jäsenille sitten, joita on muun muassa Elisabeth Ronja, P. Jalonen, CB Fin, Zamde, Korodei, Mies Velatasta, Te Sampola, The Vein, Dream Evil, Someonetre, Mikko Heinonen, Konero, Jakke Rautio, Savikko 24, Niko K, Juuso Paakko, Te Kaippaaja, Osin Los Angeles elokuva-arkisto, Einari Keskiaho, Markus Käänsä Kangas, Janne S, Henk Meister, kerran 2, Juhani Mäki Ainali, Niko Rasanen, Paritoonisti, Kökkö 83, Freakazoid 85, Dunked, California Jani No Time to Party, Tim Ketunleipää, Niko 75 ja Nappiojala ja Yläpelti. Epis 313 ja Oisku. Kiitos sinne Supersäkki jäsenille. Big up. Siellä on paljon, jotka on tosi kauan sieltä kyllä. Ja Supersäkki jäsenet tarjoavat nyt sitten tämän kesäleffat Raatteen tielle sitten. Heille kaikki kunnia. Iso suudelma siitä. Muistakaa, että peräaukkoni on teille aina avoinna kyllä. Niin.
sitten pelataan tää seuraava Kesäleffat Raatteen tie, että niin aika alkaa N, Y, T ja sieltä lähtee. Eli Kesäleffat Raatteen tie, kirjoita terkut chattiin ja oot mukana. Kesäleffat Leffarallissa, eli nyt saa pistää niitä elokuvien nimiä sinne, mitä haluaisit nähdä sitten. Ja kannattaa olla nopeampi kuin hitaampi sitten tässä, että varmasti se vastaus rekisteröityy tonne sitten. Siellä on 40 sekuntia aikaa, joten nyt teillä pitäisi tämä kysymys näkyä siellä sitten, niin antakaa mennä, antakaa mennä. Disclosure, tutipuntti, Masters of the Universe lukee sieltä. Ensimmäiset viestit on saapunut sinne. Masters of the Universe, big up, Super Jack Jukel, iso käsi. Kyllä, se on hyvä leffa. Spielbergin uusi Masters of the Universe, Odyssey, Superkill, Disclosure Day, Scary Movie, Jackass, Hell of the Living, Volvo Tommi haluaisi mennä katsoa Hell of the Living Dead ja Backroomsia toivotaan kanssa. Disclosure, Odyssey ja Termos. Lampaan syöt. Katson peräaukko. Despenpo päin. Ja aika loppu nyt sitten. Toivottavasti siellä nyt ei kauheasti tule viestejä enää tämän jälkeen sitten, jotka ei rekisteröi enää, vaan sieltä sitten. Esimerkiksi siellä Pierain Disc Day, se ei enää rekisteröi. Backdoors Part 56. Ei enää rekisteröi. Mutta 24 vastausta tämä nyt rekisteröi siihen. Mun täytyy tehdä vielä muuttaa se, että se rekisteröi vielä ne, mikä on tullut, tai se niin kuin lukee sitä useammin tuossa kohtaa, kun se kisa on päällä. Nyt se on mun mielestä 10 sekuntia se aika, kun se lukee sitä. Joo, mutta siitä huolimatta siellä olisi muutama filmi, joka ei olisi enää rekisteröity siihen, mutta joo. Ei mitään, kiitos kaikille vastaajille, sieltä on 24 vastausta tullut ja nyt me pelataan heidän välillään sitten erittäin raaka ja raivokas Raatteen tie, Kesäleffat Raatteen tie ja sieltä se lähtee Raatteen tie, saatana, kelle on Kevlari ja kelle on saatana, kelle ei saatana ole Kevlari, Saman Trev, Kevlar suojas, Jyrki Hirvonen kaatui, Jaate Sakari, Kevlar suojas, Heppo suojas, Kevlari, Trily kaatui, Heppo kaatui, Volvo Tommi, Kevlari suojas, saatana, Jaate Sakari kaatui, Korodei, Kevlari suojas, Tutipultti ja Kevlari suojas, J.H. Vitten Randomires kaatui, Mikko Heinonen ja Kevlar suojas, Raasei Spirit Wood ja suojas Kevlari, Magic Move kaatui, Elisabeth Ronia suojas Kevlari, Maxim Tuominen kaatui, Elisabeth Roniakin kaatui, perkele, Samantre kaatui, perkele, Tutipulttikin kaatui, ja vanhat veteranit kaatuu, saatana, tää on todellakin enemmän kuin tappamista, tämä on tappamista ja teurastusta, tää on saatana Raatteen tietä pahimmilla, kesä 2026 leffat Raatteen tietä, saatana, kukaan ei jumalata selviä tästä, saatana, Janne äsken kaatui, missä tässä pelissä on kyse, Juuso Pakkausen tai Sevlari, ei suojas, mutta heti seuraa granaatti räjähti, Korodei kaatui, saatana, ai saatana, Kökkö on vielä siellä jälleen perkele, Volvo Tommi ja Kökkö, saatana, viheltää siellä pommi, Kökkö 83, hän on menossa kattoo He-Mania, Kökkö 83 voittaa, se onkin pitkä aika sitten, kun on Kökkö voittanut kyllä tämä peli siitä sitten, onneksi olkoon, herra Kokko 83 siitä sitten. Kyllä, onneksi todella paljon onnea kyllä. Saakeli. Mä kirjoitan sen ylös ja Kalifornia Janille ja Tutipuntille kyllä. Oli kyllä lähellä joo, voi, Volvo Tommi oli lähellä kyllä. Ei se ei nyt sitten perhana. No niin. Hei, tää oli nyt sitten mun lähetys tältä osin siitä sitten. Ja mä en vieläkään osaa vastata tähän kysymykseen, että pitäisikö se nyt ottaa se Finkino Plus. Mä luulen, että ei mua vieläkään ole siis semmoinen, että definitiivinen niin kun vastaus siihen, että se pitäisi ottaa. Ehkä se voisi kokeilla kuukausi. Mutta sitten se hinta on sitten paljon kalliimpi siinä sitten, mutta ja siis se edelleen tämä sama ongelma on siinä, että
jos mulla on se, niin sit pitää mennä katsoa semmosiakin, mikä ei nyt niin kamalasti kiinnosta. Esimerkiksi Pedro Almodovarin filmejä, mutta eihän se nyt varmasti huonoa tekisi kyllä käydä katsoa jotain semmosiakin, mitä ei nyt välttämättä muuten haluaisi mennä katsomaan. Sieltä voi löytyä odottamattomiakin hittejä kyllä, eikös juu? Joten onhan siellä nyt 79 kuitenkin tullut supersättiä, että kyllä mun varmaan pitäisi sitten ottaa se sakeliin. Otetaan nyt, pitäisikö se nyt kuitenkin ottaa se sakelin lipuke saakeli perhana, tai se sakelin supersäkki, tai toi, pitäisikö nyt saakeli ottaa? Okei. Kysytään vielä kerran. Selvä juttu. Pistetään vielä viimeinen ohjelmanumero tähän. Kusen mittainen. Kuselle taas, mä menen kusemaan. Uudestaan mä käyn kesäleffat kusella. En käy keikoilla enkä festareilla, mä käyn leffoissa vaan. Aina vaan uudestaan, kesäleffa kusella taas. Kesäleffa kusella taas, mä käyn kesäleffa 2026 kusella taas. Uudestaan, mä käyn kesäleffa kusella taas. Kesäleffa kusella taas. Tää vaatii ehkä vähän sovitusta, tää kesädeffakusilaulu kyllä. Ai. En paskalla yrjellä. Vähän jännittää nyt sit kun kävelen tohon, että mitä siellä oikein lukee sitten. Mikä se tuomio on? Mikä on tulos? Kyllä se näyttää siltä, että 65% on sanonut 26 äänestä, että kyllä. Tosin siellä on kyllä aika vähän ääniä, koska vaikka 122 ihmistä katselee vielä, niin aika vähän ääniä, joten se on inconclusive vielä. Brutal Death Metal versio Pisuvi. Kusiltaas, mä olen kusiltaas, uudestaan. Mä olen kusiltaas. Kusiltaas. Otetaan toi pois näkyviltä toi visa. Jep. Mutta tää oli tässä tää lähetys. Kiitos kaikille, että katselitte. Ja hei, huomenna sitten niin myös uusi live-lähetys sitten tuolla Videotalkin puolella sitten. Että puhutaan sitten vähän tulevista elokuvista sitten tulevista elokuvista, mikä tulee sitten fyysisen median tallenteena sitten, eli kello 19 tarkoitus olisi aloittaa sitten Videotalkin puolella sitten englanninkielinen live sitten, että jos et ole vielä Videotalkia tilannut, niin kannattaa se mennä tilaan se Videotalk-kanava tuolta sitten internetin syövereistä, eli tuolta YouTubesta sitten vaan kyllä. Kiitos kauheasti kaikille kyllä. Jees, ja 70% on melkein vastannut, että jees. Kyllä mä sen varmaan taidan sitten ottaa, niin pääsee katsoa sitten elokuviin monta filmiä sitten taas kyllä. Suomi 4, Kanada 2, eli Suomi on tehnyt hirveän voiton sieltä, nousun sieltä sitten. No sehän on ihan kiva juttu varmaan sitten. Pitää käydä Predator ja Aliens 10 kertaa katsomassa. Siinä on kuukausitilauksella 3 kuukauden minimikesto. No niin, mä arvasin, että siinä on joku semmoinen juttu. Tampereen teattereissa ei vissiin ole niitä ei ole. Kyllä mun mielestä missään niistä. Joissain saleissa taitaa olla se semmoinen rahisysteemi siellä. Ainakin joskus on ollut. Mä en kyllä muista, että onko enää semmoista rahi. Eli tarkoittaa, että siinä on semmoinen pieni palli, missä voi pitää jalkoja pystyssä. Kyllä.
Olisiko italiankielinen kanava kova myös? Ei, mutta mä voisin venäjänkielisen video. Drushma video. Steven Seagal. Disclosure day. Putin harashon. Это ничего. No. Katso se Amille, väitän, että tykkäät. Ja siinä on vielä hienot musat. Thanks. Ja leikkaa letti. En ikinä! Letti pysyy! Diumies, kuulitko sinä minua? Letti pysyy! Ja missä se kommando on, saatana? Käy siellä kellarissa hakee kommando, vai tuunko mä sen hakeen, koska letti pysyy kuitenkin? Ei mitään, tämä on kaikki minulta tältä erää. Kiitos kaikille katsojille, nyt minä lopetan sitä. Ja hyvää peliä, hyvää viikonlopun jatkoa. Ja tavataan huomenna sitten siellä englanninkielisessä streamissä. Tämä on nyt over and out ja letti pysyy! Letti pysyy! Yeah!